Tervetuloa. Ihan hirveän kiva, kun olette siinä. Mä yritin etukäteen miettiä, että keksisinkö mä jotain sellaisia aiheita, joihin te sanoisitte, että työ on liian yksityistä tai liian intiimiä tai menee ohi tästä niin kuin jotenkin yrittäjyydestä ja tuotteista ja näin. Ja sitten mä heittelin teille kuitenkin aika sensuroimattomasti niitä aiheita ja sitten teidän mielestä oli kaikki ok. Tämäkin on ei ole ihan hirveän tavallista, koska jos meillä on ollut yhteistyötä muiden yrittäjien kanssa, niin hirveän usein meidän keskustelut Hosanassa menee siihen, että me puhutaan siitä tuotteesta tai siitä yrittämisestä pelkästään. Ja mä oon kuitenkin ihan niin vilpittömästi kiinnostunut teistä kahdesta myös. Ja musta olisi ihan hirveän kivaa ihan heti saada mun uteliaisuutta vähän yritettyä siihen, että mitä tekemistä teillä on tämän tuotteen. Tai että mikä on teidän parisuhteen, teidän henkilöiden ja tämän yrittäjyyden välinen suhde. Että kumpi oli ensin ja mistä kaikki lähti liikkeelle. Ja mua kiinnostaa tämä paitsi sen takia, että te olette kiinnostavia, niin myös niin kuin tällaisen yhdessä tekemisen ja niin kuin parisuhteessa työskentelemisen näkökulmasta ihan hirveästi. No se on jännä se, että tosiaan, että kumpi oli ensin ja oliko se parisuhde vai kiikkeli vai oliko sitten, no joo, itse asiassa meni silleen, että ekaksi totta kai oli niin kuin, ekaksi me tavattiin Iisakin kanssa ennen kuin kiikkeli tuli ollenkaan niin kuin kehiin. Ja kiikkelihan myös niin kuin samaan aikaan meidän kahden niin kuin semmoinen luomus, että sehän niin kuin kulminoituu ihan täysin siitä, että me tavattiin, että ei se olisi tullut niin kuin jos mä olisin yksin ollut, että me ei oltaisi niin kuin nähty koskaan. Joo, siis se on ihan totta, että ekanahan me tavattiin ja tavallaan tässä vaiheessa, kun on tehnyt tätä giggeliä jo yli 1,5 vuotta, niin vaikea tavallaan edes muistaa sitä aikaa, kun me oltiin yhdessä aika ilman giggeliä, mutta semmoinenkin aika oli olemassa. Ja ekana ehkä tuli sitten meidän tämmöinen yhteinen elämä, mutta voisiko sanoa, että jopa ennen sitä, että tämmöinen niin kehohäpeä ja jollain tavalla genitaaliahdistus, niin se nyt ehkä on niin kuin nuorilla pojilla ollut läsnä. Se on ehkä ollut semmoinen, mikä niin kuin itse jostain teini-ikäisestä muistaa jotain. Ja se tuli niin kuin kaikkein ensimmäisenä, joka sitten ehkä johti tähän niin kuin aiheeseen myöhemmin. Onko tämä niinku ihan onnenkantavanne, että tässä on kaksi ihmistä, joille se on ollut jotenkin erityisen tärkeää tai semmoinen, josta haluaa puhua ja sitten olette kohdannut toisenne ja siitä on syntynyt tätä vai oliko se varmasti, tai sitten ehkä se on ollut myöskin, että me ollaan uskallettu puhua siitä. Että se on ehkä myöskin ollut semmoinen aihe, mistä hirveän moni ei ole uskaltanut puhua. Niin. Ja en tiedä. Ja se oli ehkä kiva jossain vaiheessa, että se oli semmoinen keskustelu ainakin, että Aaro halusi puhua siitä avoimesti ja tehdä ehkä siitä jotain ja ainakin herättää keskustelua koko asiasta. Niin. Ja sitten me päädyttiin siitä sitten tekemään kynttilöitä myöhemmin pitkään. Mulle tulee heti mieleen tuosta niin kuin jotenkin se, että vitsi minkälainen kohtaaminen teille ja minkälainen parisuhteen alku, jos se on niin kuin noin nopeasti sellainen, jossa keskusteluun voi nousta niin kuin kehosuhteeseen liittyviä hankalia juttuja, jotka on painanut ehkä aikaisemmin. Että eipä ihan jokaisessa parisuhteessa sellaisiin teemoihin tartuta. Niin. Mä luulen itse asiassa, että tähän myös liittyy myös se, että mehän siis ollaan molemmat niin kuin mieheksi identifioituvia henkilöitä ja molemmilta löytyy penis. Ja ehkä myös se, että se on saattanut myös vaikuttaa siihen, että miten se sitten taas niin kuin keskustelu kulminoitu siihen niin kuin penissuhteeseen. Siis siihen, että millainen on oma kuva niin kuin penikseen nähden. Koska sitten kun siihen tulee myös toinen henkilö, kenellä on myös penis, niin se totta kaihan siinä saattaa olla semmoista niin kuin pientä vertailua tai jotain muuta syntyä. Onko se tavallista ylipäänsä miesten kesken, oli parisuhdetta tai ei? Puhuuko miehet peniksistä? No mä väittäisin, että siis kehojen vertailu yleisesti on tosi yleistä. Ja silleen kyllähän ihmiset nyt aina haluaa etsiä jostain niin kuin vertailukohtaa, millä ikin tekeekään. Se on varmaan se vertaileminen yleistä, mutta se, että se nousee, että se sanotetaan, sanallistetaan jotenkin. Mä oon samaa mieltä just, että ehkä niinku, siitä ei uskalleta kuitenkaan puhua ja sit sen takia näkeekin, että niin moni ihminen googlaa joskus 15-vuotiaana, että onko XX senttimetrin pituinen penis tarpeeksi iso penis. Ja että tavallaan sitten mennään jonnekin netin puolelle katsomaan tätä, kun ei tätä tämmöisiä aiheita tavallaan opeteta missään eikä keskustella niistä missään. Niin, tai että onko normaalia, että se on käyrä johonkin suuntaan. Onko normaalia, että se suippenee tai levenee tai mitä ikinä. Tai onko normaalia? Mutta mä vielä intän, että vitsi, miten hieno tilanne teidän parisuhteen alussa, että siinä on voinut nostaa keskusteluun. Niin.
No sehän on muutenkin siis tosi silleen tärkeää, että jos tapaa jonkun ihmisen. Että siis tottunahan ihmisissä heti huomaa, että siinä on semmoinen turvallinen tila, missä pystyy jakaa vähän enemmän asioita. Että sitten sehän on niinku ihan älyttömän tärkeää yleisesti, että jos haluaa rakentaa niinku turvallisen ja kestävän parisuhteen, se, että se kommunikaatio toimisi. Ja myös tuollaisissa asioissa, mitkä on sitten vähän herkempiä asioita. Ja ehkä sitten niinku meidän tapauksessa siis oli just hienoa se, että niinku, et koettiin, että se olisi niin turvallinen se tila, että sitten pystyisi jakaa tällaisia asioita. Joo. Musta oli vielä, mä ehkä menen taas vähän tässä ajasta niin kuin eteenpäin tai muuta, mutta mun mielestä oli tosi ihanaa sitten, kun me puhuttiin tästä ideasta, että me haluttiin jollain tavalla tuoda nämä niin kuin ahdistukset ja tämä keskustelu niistä ylipäätänsä pöydälle, että mehän keskusteltiin silloin baarissa meidän kavereiden kanssa ja kerrottiin silloin Giggelistä ekaa kertaa ja silloin meillä tuli just tämä niin kuin kynttiläidea mieleen. Että siinä miettis, me ei edes oltu edes vaan kahdestaan, vaan siinä oli ainakin yksi kaveri mukana. Siis silleen, että meillä oli siis tosi hyvä baarikeskustelu. Niin kuin kaikki hyvät asiat aina lähtee oluen äärestä. Ei ollut mikään endorsement alkoholille, mutta joka tapauksessa. Niin meillä oli tosi hyvä siis baarikeskustelu just niin kuin miesten kokemat kehohäpeästä meidän siis miespuolisten ystävien kanssa. Ja sitten me yhdistettiin se niin kuin siihen jälkikäteen sitten Iisakin kanssa just niihin kynttilöihin. Ja sitten vaan päätitte ryhtyä. Eihän se nyt ihan tolleen voi mennä. No olisi aika monta vaihetta, kuule. Ei ollut niinku mitään, mä en ikinä pienenä ajatellut, että musta yrittäjä tulee tai että mitään siihen liittyvääkään. Ja enemmänkin mä oon koko ajan ajatellut, että tää on tämmöinen projekti ja tää on tämmöinen juttu, mitä mä nyt haluan tehdä, mutta tässä on tullut kaikkia tämmöisiä niinku pakollisia askelmia myöskin yrittäjyyteen, mitä on joutunut oppimaan. Mutta niin, no mitä me sen jälkeen? Sen jälkeen me alettiin vähän miettiä ideoita ja testaamaan, että minkälaiset materiaalit on semmoisia, mistä voi tehdä kynttilöitä ja sitten alettiin miettiä sitä mallinnusta niihin kynttilöihin ja nettisivuja ja kaikkea mahdollista. Sittenhän meillä oli sitten kesän alussa 2022 niin meillä avautui nettisivut ja saatiin silloin niin sanotusti ekat pyörät pyörimään. Niin, mutta sehän siis lähti myös siitä, että meillä siis oli tämä aivan mahtava keskustelu baarissa ja sitten sen jälkeen mä olin aikaisemmin törmännyt sosiaalisessa mediassa niin kuin vulvapositiivisuusliikkeisiin, siis ihmisiä, jotka oli mallintanut vulvia. Ja näitä siis löytyi Instagramista silloin. Ja sitten me jotenkin keskusteltiin siitä ja sitten siitä, että miten se niin kuin sukupuolten välillä, siis silleen, että miehillä on, että aika usein esimerkiksi on just niin kuin kokoon liittyviä epävarmuuksia. Ja sitten semmoinen ihan hirveän vahva semmoinen bigger is better niin kuin tyylinen ajattelutapa. Niin sitten sen jälkeen me lähdettiin siis katsoa just sitä niinku spacea, että onko niinku ketään, joka puhuisi tästä tai toista tai esille. Ja siis me ei oikeasti niinku löydetty oikein ketään. Että siellä ei niinku ollut. Siis jotain kirjoja, mutta ei silleen niinku mitään sen ympäriltä, että kukaan ei niinku periaatteessa tehnyt sitä samaa työtä kuin sitten taas vulvien kanssa. Kun vulvien kanssa on esimerkiksi semmoisia niinku seksuaalikasvatus, että ihmiset esimerkiksi piirtää niiden vulvia. Suomessakin on tämä vulvapositiivisuus. Mutta sitten ei penistenkaan kukaan tehnyt mitään tällaista. Ja me oltiin ihan silleen, että hei, onko tämä nyt ihan oikeasti todellista, että kai meidän nyt pitää itse sitten tehdä asialle jotain. Onko se nimenomaan alusta asti selvä, että te haluatte tuoda sitä monimuotoisuutta ja just jotenkin, tai oliko se konsepti silleen heti sama tai selvä? No olisi mun mielestä ylipäätänsä niinku kehopositiivisuus ja semmoinen niinku, haluttiin ehkä ekana tuoda nimenomaan ne niinku ahdistukset eteen ja kehohäpeää tavallaan ja puhua siitä. Ja mun mielestä siihen liittyy tosi vahvasti myöskin se, että halutaan luoda sitä monipuolista representaatiota ja diversiteettiä tavallaan myöskin malleista, mitä näkyy. Ja se on tavallaan tullut siitä alusta asti melkein. No me tunnistettiin, että se oli niinku silleen iso ongelma, oli just se kuvasto, mitä ihmiset kohtaa. Että sitten se kuvasto on silleen harvinaisen yksipuoleista. Tai silleen, että usein ihmisten ensimmäiset niin kuin vaikka genitaalit, no okei, Suomessa on hyvä, meillä on saunakulttuuri, siellä saattaa silleen nähdä ihan niin kuin oikeita genitaalia jossain oikeassa tilassa. Mutta sitten usein kuitenkin se, että näkee niin kuin ensimmäistä kertaa vaikka erektiossa olevaa niin kuin, penistä, niin se on sitten pornon välityksellä. Ja sitten pornokuvastossa, ainakin niin kuin perinteisessä pornokuvastossa, se on sitten taas aika ehkä, tai silleen, että siellä on niin kuin aika varmaan keskimääräistä suurempaa genitaliaa. Eikä muutakaan variaatiota hirveästi. Ei. Niinpä mallit ovat myös hyvin samankaltaisia muodot. Niin, en tiedä, onko se sitten, ettei siinä oteta niin kuin pornoteollisuuteen mukaan ihmisiä, kenellä on erilaisia peniksiä, vai onko se sitten, ettei he edes hakeudu sinne alun perin. Niin, toivottavasti aina haluan uskoa, että tehdään myös
tosi mielenkiintoista, tosi monimuotoista indie-pornoa kaikesta mahdollisesta, niin kyllä nyt varmaan penistenkin suhteen löytyy variaatioita, mutta valtavirtapornosta ei kyllä. Ja varsinkin nyt kun on OnlyFans. Kaikki voi tehdä sitä. Niin, voi ja toivottavasti tekee. Niin, mutta toi on kyllä tosi jännä, kun sit mä muistan, eihän tuommoisesta puhuttu koulussakaan tuommoisesta jostain niin kuin genitaalien monimuotoisuudesta tai diversiteetistä. Että mä muistan joskus meidän terveysoppi kertoi, että muistakaa, että niitä tissejä voi olla monenlaisia, mutta ei siis mitenkään niin kuin genitaaleihin mennyt. Olisiko maksimi, mitä mä muistan, se, että jossain on lukenut tai ollut joku kuva, että toinen kives on usein alempana kuin toinen. Että se on niin kuin ehkä normaalia tai tavallista. Niinpä. Kyllä mä muistan niin kuin omasta historiasta sen, että niin kuin ensimmäisten seksikumppaneiden kanssa oli vähän silleen, että miettii itse, että onkohan tämä tarpeeksi ja niin kuin oli hirveät kuumotukset. Ja se niin kuin jatkui vielä pitkän aikaa, että sitten kun ihmiset antoi niin kuin positiivista palautetta tai sanoi, että toi on hyvä, niin sitten se niin kuin, sit siihen alkoi uskoa itse. Mutta varmaan vähitellen. Niin, että se vaatii tosi paljon duunia. Niinpä. Joo, ja siis on toistoja. Niin. Mutta siis voin kertoa niin kuin mun molempien töiden kautta, että se on kyllä sellainen, että toi pelkästään se, siis että tosi harva ihminen, heteromies, cis-mies tulee ajatelleeksi, että se ei todennäköisesti ole nähnyt missään muualla yhtään erektiota kuin pornossa. Että ihmiset ei tavallaan tajua, että se vertailukohta on siellä. Ja me käydään sitä keskustelua, me käydään tosi usein sitä keskustelua töissä, että mun asiakkaat kuvittelee, että niillä on todella pieni penis. Ja mä kerron sille, mistä se johtuu, koska sitä ei tule ajatelleeksi. Ja mehän just puhuttiin semmoisen norjalaisen professorin kanssa, ja sitten se sanoi, että se nosti tämmöisen tutkimuksen, jonka mukaan niin 85% brittiläisistä miehistä on sitä mieltä, että niillä on alle keskivertopenis. Joo. Joka eihän se voi pitää paikkaansa vaan tilastollisesti, että se pitäisi olla 50 eikä 85. Niin. 85% ajattelee niin. Mä voin uskoa, että on ihan heti, kyllä. Teistä tullut giggeliyrittäjiä. Onko teillä jommalla kummalla jotain yrittäjätaustaa, joka jotenkin auttaa siihen, tai mikä teidän niin kuin muu jotenkin työtausta on, tai mistä te ammannatte sen niin kuin innon ja osaamisen? Ja sitten, että onko joku sellainen, mä nyt kysyn 2 asiaa, vaikka tämä on pedagogisesti aivan väärin, niin onko joku sellainen spesifi kulma tähän genitaalihäpeään tai tähän aiheeseen, jota te tuotte pöytään kumpikin niin kuin taustastanne? Niin, no jos aloitetaan vaikka siitä niin kuin henkilökohtaisesta taustasta, niin mehän molemmat opiskellaan siis Aalto-yliopistossa. Molemmat opiskellaan kauppatieteiden puolella. Ja mä oon ollut siis aktiivisesti mukana esim. Aallon yrittäjyysyhteisössä ja sitten tullut paljon sitä kautta niin kuin oltua mukana myös tuolla startup-skenessä ja kaikissa startup-tapahtumissa ja käynyt muutaman kerran tuolla niin kuin Piilaaksossakin. Ja ehkä niin kuin sieltä tullut aika paljon silleen kosketuspintaa yrittäjyyteen. Ja ehkä yrittäjyyteen myös silleen niin kuin keinona niin kuin luoda muutosta. Ja semmoista tietynlaista semmoista niinku uskoa siihen omiin kykyihin, että hei, jos on oikein pystyy tehdä ton, niin miksi mä en pystyisi ja miksei niinku uskaltaisi ja haluaisi ja voisi tehdä. Mun pitää itse sanoa, että no ehkä jotain pientä mä nyt yrittäjyydestä tiesinkin, mutta mun mantra on ollut vähän semmoinen tekemällä oppi. Että en mä itse niinku hirveästi tiennyt ennen tätä koko projektia. Että kaikki jostain kirjanpidosta ja kaikista tämmöisistä tylsistä hommista, mitä nyt pitää tehdä, niin ne on tullut tavallaan oppina vaan kaiken mukana. Mutta siis vaikka mä kauppiksessa markkinointia opiskelenkin, niin eihän siellä mitään yrittäjyyteen liittyvää opeteta. Niin, okei. Okay. Kyllä se kaikki on tullut tässä matkan varrella. Ja. Se, että onko meillä erilaisia kokemuksia, mitä me tuodaan tähän genitaalipositiivisuuteen, sitä mä en tiedä. Voihan siinä olla kaikki mahdolliset taustat ja kokemukset. Mä oon itse asunut 4 eri maassa, niin onko joku kansainvälisyys semmoinen, joka tuo jonkun jutun. En mä edes ole ajatellut tämmöisiä, mutta Missä kaikkialla sä oot asunut? Mä synnyin Kanadassa ja sitten ihan pienenä asuin 5 vuotta Espanjassa ja oli uudelleen 6. luokan siellä ja sitten mä olin Ruotsissa tuossa lukion jälkeen. Joo. Että vähän kaikkialla, mutta ei nyt kuitenkaan ihan ympäri maailmaa. Niin, no mutta kuitenkin useammassa maanosassakin. Mun mielestä siis sillä, eiköhän me aika silleen niin kuin samoilla kuitenkin linjoilla liikuta senkaan. Tunnistetaan aika lailla varmaan samoja ongelmia niin kuin sen ympäriltä. Niin mä veikkaan, että se on mikä myöskin aloitti tänne tavallaan, että ne oli niin samaistuttavia ne ideat meille molemmille ja ne
mistä me nyt puhutaankin. Että, Niin. sillä se ehkä lähti. Niin, aika usein myös silleen, että niin kuin tulee uusia näkökulmia siihen asiaan myös silleen, että tapaa ihan ihmisiä. Siis silleen jossain tosi oudoissakin tilanteissa. Ja etenkin kun tekee siis töitä vaikka siis vaikka siellä, kun meillä on liiketila Vaasankadulla, niin kun tekee siellä töitä, niin siellä on esimerkiksi se, että sinne tulee aina välillä asiakkaita sisään ja jotain niin kuin silleen muitakin ihmisiä ihan vaan käymään. Niin sitten he usein just alkaa puhua jostain heidän omista niin kuin kulmista, mitä meidän pitäisi tuoda vaikka esille. Jostain vaikka, että kuinka jonkinnäköiset erilaiset lääkitykset voi vaikka aiheuttaa niin kuin, erektiohäiriötä tai tällaisia kulmia. Niin ja se on ollut aivan ihanaa, että kuinka paljon niin kuin asiakastarinoita tässä on tullut niin kuin kaikenlaisia. Että on tullut niin kuin kysymyksiä ja ihan vaan ylipäätänsä tarinoita, mutta sitten on tullut semmoisia niin kuin avautumisiakin. Että jotkut on meille sitten kertonut vaikka mitä henkilökohtaista. Ja kyllähän se tavallaan kertoo meille jo aika paljon, että joku uskaltaa meille kertoa jotain tämmöistä niin kuin pientä. Kyllä, se kertoo sekä teistä että siitä tarpeesta, että et voi kumpa voisi puhua aiheesta. Niin se kertoo se teistä tosi paljon, että teille voi. Ihanaa. Niin. No joo, saisi tarkata se. Niin. Joskushan myös silleen tulee tosi silleen voimatonkin olo siinä, kun ei me olla mitenkään niin kuin Niin. silleen ammattilaisia tai terveydenhuollon ammattilaisia, niin ei me pystytä oikeasti vaikka meille tuli esimerkiksi yksi viesti, jossa oli silleen, että mieheni kärsii niin kuin erektiohäiriöstä, että voiko kikkelit auttaa sitä. Niin. Ja sitten me oltiin vähän silleen, että no, että tämä ei nyt ihan silleen, että, niin kuin, että kannattaa hakeutua niin kuin, silleen terveydenhuollon piiriin, jos kokee, että se on ongelma. Että ei me niin kuin, olla kuitenkaan terveydenhuollon ammattilaisia. On varmaan niin kuin välillä avuttomuuden fiiliksiä voi kuvitella, mutta sittenhän se onkin super tärkeää, että osaa ohjata eteenpäin. On se sitten terveydenhuoltoon tai terapiaan tai johonkin. Niinpä, voin kuvitella. Voimme auttaa sytyttämällä kynttilän miehesi erektiolle. Olisi pitänyt sanoa toi. Siitähän jos on silleen aihetta liipata, niin siitähän siis, kun mä joskus tutkin niin kuin yleisesti blogiaiheita niin kuin peniskynttilöiden ympäriltä, niin siellähän on siis ihan oma semmoinen niin kuin noituuden saransa on niin kuin peniskynttilöissä. Ai. Että jotain loitsuja voi tehdä noita polttamalla. Mä en siis itse ole mennyt tuohon niinku yhtään syvemmälle. Mä en edes kuullut tästä. Sä oot mulle kertonut tästä. No mutta sitten uusi yhteistyöavaus Giggelille joidenkin kotimaisten noitien kanssa. Joo. Noituutta tehty tässä koko ajan. Joo. Esimerkiksi pakanallisille syysmessuille voisitte mennä myymään giggeleitä, niin sieltä löytyisi yhteistyökumppaneita. Että jos tätä nyt kuuntelee joku semmoinen, niin kuin, joka on loitsuista kiinnostunut ja penisloitsujen taitaja, niin saa olla yhteydessä, vaikkakin pitäisi vähän tutkia sitä, että millä kulmalla. Niin ja onko se mustaa magiaa vai jotain, miksi se sanotaan sitä, joka on niin kuin hyvän tahtoista? Niin, ja sitten sekin, että jos se liittyy jotenkin niihin meidän vapaaehtoisiin malleihin. Niin, kyllä. Kertokaa siitä. Ei tarvitse, ettekä varmasti kerrokaan, niin kuin, että kenen penis tai näin, mutta että nämä on oikeasti aitoja. On. Miten te olette saanut ensimmäisen kikkelin paikalle? Oltaisiko me eka saatu niin kuin jostain Instagram-storista alun perin, mutta sitä me tehtiin ihan niin kuin lahjoitusjono sitä varten, kun niitä alkoi tulee niin paljon niitä pyyntöjä. Et nyt meillä on siellä yli 200 ihmistä, jotka nyt se on niin paljon, että mä en tiedä, mitä me tehdään niin kuin kaikille ja pitäisi tavallaan sitä jonoakin karsia jossain vaiheessa. Mutta vapaaehtoisia jotenkin saatiin yllättävän helposti. Ja sitten me lähetetään mallinnuspaketti postissa ja ne sitten tekee sen mallinnuksen ihan kokonaan ja lähettää meille takaisin semmoisen niin kuin kipsi- tai betonivalun, joka sitten työstetään muotiksi. Mutta oliko toi tekniikka tai jotenkin jonkun muun keksimä ja vai kehitittekö te itse se, että miten se onnistuu? Joo, siis onhan niin kuin, siis aluksi me yritettiin, kun me ajateltiin, että se olisi kiva, että jos ihmiset vois vaikka jollain iPhoneillaan vaan skannata, niin kuin tehdä 3D-mallin, mutta eihän se sitten niin kuin onnistunut millään. Että sitten meidän piti mennä niin kuin ihan tuonne perinteisiin metodeihin. Että nythän se tehdään sillä samalla metodilla, millä niin kuin, jos menee hammaslääkäriin, niin sitten ne ottaa valun hampaista.
Niin sit se tehdään ihan semmoisella samanlaisella leväpohjaisella aineella, joka sitten kovettuu. Leväpohjaisella? Joo, se on semmoinen ihoturvallinen ja Joo. suuturvallinen syötävä. Okei. No niin, ja se oli jotenkin hauska, että me päädyttiin johonkin niin kuin hammaslääketieteen johonkin aisoihin, sit kun me alettiin katsoa, että millä tavalla tämmöisen voi mallintaa, Joo. mutta tavallaan samalla menetelmillä Joo. tehdään. Niin, Niin se on myöskin sitten riittävän nopea ilmeisesti. On se riittävän nopea, mutta jotkut kuitenkin valittaa, että jos minuutti tai 2 pitää, niin voi olla vaikea sekin. Niin, onhan se. Mä mietin, että jotenkin, vaikka minulla ei ole tietoa, oman käden tietoa siitä, että kuinka vaikea se on, voisin kuvitella, että se olisi vähän vaikea. Mutta se on tavallaan tosi kiva, että ei niiden kaikkien tarviikaan olla ihan täysin kovia. Että meillä on myöskin malleja, jotka on täysin pehmeitä tai jotain väliltä. Joo, niin aivan sen mä oon huomannut, mutta jos lähtee tekemään kovasta erektiosta sitä ja sitten se muuttuu kesken kaiken, niin meneekö se valos pilalle? No ei se oikein mene pilalle, mutta sehän on ollut silleen, sehän on vähän haastavaa. Totta kai saada se erektiossa oleva penis jotenkin, kun se vaihtelee tosi paljon ihmisittäin, että miten niin kuin, esimerkiksi semmoisessa tilanteessa, sit, kun siinä pitää vähän silleen, niin kuin, se on kuitenkin semmoinen, saattaa olla vähän stressaava tilanne ja se pitää niin kuin, samaan aikaan hoitaa ne kaikki osat siinä. Että sitten jotenkin, jos sitä varmaan tekee yksin, niin sit se ei niin kuin, aina onnistu siihen, että saisi sieltä just sen niin kuin erektios, että sitten sieltä tulee jotain puoliakkaa. Ja joskus meille on joskus laittanutkin, että olisiko niin kuin mahdollista saada just lisää sitä ainetta, kun ei niin kuin saanut sitä toivomaansa lopputulosta. Joo, niinpä. Me ei vielä edes avattu sitä pakettia, jonka te kiitos lähetitte, kun me ajateltiin, että se pitää myös kuvata se paketin avaaminen ja siitä eteenpäin. Meillä on vielä saatu sovittua aikaa, että me tehdään se, mutta ihan hirveän mielenkiintoista nähdä, että miten se toimii. Sitten mä aloin miettiä kovasti tällaisia yksityiskohtia, että pitääkö mun olla pitääkö sen vulvan olla niinku vaakatasossa vai voiko se olla sille? Missä asennossa ne penikset on silloin, kun niistä tehdään? Sehän penis, se on vaan semmoinen niin kuin astia, mikä työnnetään siihen peniksen ympärille, jos on sitten niin sitä silloin ainetta. se voi olla tavallaan missä asennossa vaan. Joo, tai olla. se astia pitää sitten vähän niin kuin askarrella siihen oikeaan asentoon, että siinä on vähän askartelua, etenkin jos niin kuin on vaikka käyrä penis. Niin. Mutta vulvankaan siinä on, niin. No vulvankaan luulisi ainakin, että se on vähän helpompi. Totta kai niin kuin vulvan muoto saattaa vaihdella. Että niin. Kyllähän siinäkin se vaikka, että kuinka iso tämä luulet ja tälleen. Mutta toihan nyt on meidän pilottiversio, niin saa nähdä, että toimiiko se. Niin, tosi kiinnostavaa. Mutta niin kuin näin meidän kesken tässä tilanteessa, niin onko se aine niin kuin alla ja minä päällä vai toisinpäin? Mitä te veikkaatte? Kumpi toimii paremmin? Siis siinä on käytännössä semmoinen niin kuin pieni kippo, johon se aine laitetaan sitten veden sekaan. Sitten se sekoitetaan siihen ja sitten se käytännössä vaan painetaan siihen kiinni ja pitäisi mennä 2-3 minuuttia. Sitten se kovettuu. Mutta jos se on kipossa, niin sen täytyy olla niin, että mä käytännössä istun siihen päälle, eikä toisin, niin kuin sille, että sitä ei voi kääntää niin kuin mun. No, ellei ole joku ihan älyttömän hyvä sirkustaiteilija, että jotenkin pystyy, että se neste ei valaha sieltä, niin en mä tiedä. Sitten vaan älä tule hyvä, älä tule paha kakku, tule hyvä kakku. Ja sitten valus. Niin, että se on ihan nestemäistä siinä vaiheessa ensin aluksi. No on jo aika nestemäistä semmoista. Joo. Mä muistan, että mä annoin viime jouluna yhdelle mun ystävälle lahjaksi jonkun keltaisen. Onko nämä muuten värikoodattu se, että se sama malli on aina saman värinen vai onko niitä eri värisiä, niitä samoja malleja? Niitä on eri värisiä. Niitä on eri värisiä. Joo, okei. Okay. Se oli sellainen jotenkin pienempi ja suorempi. En muista, mikä se olisi ollut nimeltään. Ja mietin siinä valitessani, se oli tuolta kaupungin museolta, kun mä sen ostin, niin sitä, että yksi ihanimmista asioista näissä on tämä värimaailma. Että kun tämä on sellainen, mitä mä en odota, tai mä en yhdistä tällaisia pastellivärejä genitaaleihin, enkä mihinkään seksuaaliseen, enkä hirveästi kynttilöihinkään. Musta on jotenkin aivan ääriviehättävää, että nämä on tällaisia pastellinkeltaisia ja punaisia ja sinisiä ja vihreitä. Miksi nämä on tällaisia ja miksi se on mun mielestä viehättävää? Mikä tässä toimii? Niin, no ehkä se oli sitä meidän idea alun perin, että me haluttiin tehdä tästä niinku leikkisä idea ja ylipäätänsä näistä niinku helposti lähestyttäviä ja leikkisiä, että nämä ei olisi mitään semmoisia mörköjä siinä pöydällä. Mutta ehkä siitä me sitten saatiin se värimaailma. Ja siis onhan ne pastellivärit siis aivan ihania. Siis mähän itse tykkään kaikista värikkäistä asioista. Ja mun mielestä toi on jotenkin niin kiva, koska siis meillähän välillä on tullut sillä jotain vaikka ihonvärisiäkin kynttilöitä, niin sitten se on jotenkin vähän liian raffi. Mutta sitten niinku tommonen pastelliväri jotenkin niin herttäinen. Nämä on tosi sulosia. Niitä saa monen eri väriseksi. Mun mielestä silloin, kun me rakennettiin toi meidän showroom siinä Vaasan kadulla, niin
me rakennettiin se vähän siinäkin mielessä, että me halutaan tästä semmoinen niin kuin karkkikauppa, että niin paljon värejä ja niin paljon semmoista niin kuin kivaa ja hauskaa vaan kuin mahdollista. Joo. Ja mun mielestä se kuvastaa nyt meidän kynttilöitä myöskin jollain tavalla. Joo. Mä mietin myös sitä, että ihan oikeasti, niin kuin, että vaikka mä esimerkiksi niin kuin tykkään peniksistä tosi paljon, varsinkin hienoista peniksistä tai jotenkin mun mielestä hienoista peniksistä, niin kuin seksuaalisesti, niin näissä kynttilöissä ei ole mun mielestä niin kuin mitään eroottisesti mieleen. Näissä ei ole niin kuin eroottista eikä seksuaalista latausta ollenkaan, ja sekin on tosi hämmentävää, ja se liittyy osittain näihin väreihin. Toki myös siihen niin kuin, että miltä se näyttää, kun niitä on niin tolkuttoman paljon, niitä on eri mallisia, ja jotenkin se kokonaisvisio, niin siitä tulee myös sellainen jotenkin, sekä hauska että turvallinen kokonaisuus. Niin musta sekin on jotain, se on niin kuin sinällään jo tosi vallankumouksellista, että te teette aidoista peniksistä otettuilla malleilla tuotteita, jotka on irrotettu niin kuin tavallaan seksistä. Koska genitaalit, jos joku on sellainen, mikä on meidän kulttuurissa leimattu, että ne on olemassa ikään kuin vain seksiä varten. Niin musta se on ihan hirveän hienoa. Jotenkin silleen tajuntaa räjäyttävää. Ja se, että jotenkin mun mielestä oli jotenkin hienoa nähdä, että kikkeleitäkin siis nykyään on mennyt ihan siis silleen paljon. Mä en tiedä, monta niinku kikkeliä me ollaan yhteensä tehty ja lähetetty jonnekin, mutta silleen tuhansia. Ollaan me varmaan 5000 melkein. Niin, tässä niitä on silleen ihan hirveä määrä kuitenkin niinku ihmisten, ihan normaalia ihmisten kodeissa. Että siis tollähän niinku, siis normalisoituu. Niin. Että sä meet käymään sun naapurin Martin luona ja sit silloinkin siellä pöydällä tommonen giggelikynttilä. Ja sit kun se on vielä tommonen hennon värinen, niin ei sit olekaan semmoista, että no mitä nyt Martilla on täällä seinät täynnä jotain pornoa. Vaan silleen se on giggelikynttilä. Giggelikynttilä ei ole pornoa. Ja se on vähän niinku se ideakin. Niin, kyllä. Kuinka paljon tulee niinku yhdestä tollasesta mallista? Jos teillä on vaikka toi, niin kuinka iso erä tulee näitä? Mehän tehdään niitä sillä, kun se kerran saadaan se malli, niin sitten se menee sinne mallistoon. Okei. Ja sitten me tehdään niitä ihan silleen niin kuin kysynnän mukaan. Eli sen takia teillä on 200 jonossa, että siinä on vielä purettavaa, että siinä menee hetki ennen kuin te olette saaneet niin monta mallista. On. Siinä on vähän mallinnettavaa. Niin kuinka pitkälle tulevaisuuteen olette suunnitellut, että saatte ne kaikki 200 uutta mallia? Niin, mä ajattelin jotenkin, että ne on niinku uniikkeja, että niitä tulee, tiedätkö, joku 10 kappaleen erä, ja sitten kun niitä myydään, niitä ei tule enää ikinä. Jonkun niinku jostain mallista. No toihan siis olisi ihan tosi hieno idea, mutta se on vaan se, että kun kerran tekee sen työn siihen, että saa sen mallin siihen silikonimuotoon, niin sitten se on jo silleen, siinä on jo aika monta silleen työtuntia mennyt. Kyllä. Se ei ole mikään ihan maailman sitä kannattaa sitten antaa ihmisten ostaa just sitä, joka on jo tehty. Ja sitten kun kuitenkin se meidän vähän niin kuin missio olisi se, että tulisi sitä representaatio sinne, niin sitten siellä olisi niin kuin ne kaikki eri mallit. Mun mielestä jotenkin niin ihana idea siis se, että mä haluaisin sen, että meillä olisi niitä malleja niin paljon enemmän. Että sitten kun sä avaa sen verkkosivut, niin sitten siellä vaan niitä, sä voit vaan scrollata alas ja niitä vaan tulee lisää ja lisää. Olisi se tosi ihana saada sinne lisää kaikki. Kaikkia mahdollisia erilaisia. Monta mallia teillä on nyt? No meillä on edelleen aika vähän, että meillä on 3 saippuamallia ja olisiko meillä 10 kynttilää. Eli ei niitä ihan hirveästi vielä siellä ole. On siinä niinku aika paljon tehtävää, jos me halutaan semmoista niinku vielä diversimpää kuvaa. No hei, miten se diversiteetti toteutuu siinä, että tilataanko kaikkia malleja yhtä paljon vai onko siellä jotain sellaisia, että tilataan sellaisesti enemmän? No mun mielestä yllättävästi kaikkia tilataan. Se mikä taas jaettelee ihan älyttömästi on väri. Et mä en tiedä minkä takia, mutta siis pinkkejä tilataan tosi paljon enemmän kuin mitään muuta väriä. Okei. Ja pinkkejä menee melkein melkein 3/3 sanoisin kaikista tilatuista tuotteista. Ehkä siinä on joku sellainen suloisuuden maksimointi vielä jotenkin. Mä en tiedä mikä se on, tai onko se tämä uusi Barbie-leffa ja kaikki mitä siitä on tullut, vai mikä juttu siinä on, että pinkkejä menee tosi paljon, mutta sitten joitain värejä niin kuin vihreätä ja keltaista ei mene ihan hirveästi. Enemmän ne on ne värit, jotka jaottelee kuin ne mallit. Taas ihan niin kuin kaikenlaisia malleja tulee tilaukseen. Aika kiva. Ja aika tasaisesti vielä niiden välillä. Joo. Mun mielestä niissä on kausittaikin, että välillä saatetaan myydä yhtä mallia niin kuin tietyn viikon aikana ja sitten seuraavan viikon aikana ei myydä sitä lainkaan. Sitten myydään jotain toista tosi paljon. Että ne niin kuin vaihtelee ihan tosi paljon. Ja sehän on tosi jännä, koska meillä siis on yksi malli, joka ei siis ole oikea penis. Että siis sehän on niin kuin, siis se ei ole millään. Siis tämä tässä myös, joka on tossa, niin tämähän ei ole oikea penis. Se on siis
niin kuin se varmaan näyttääkin siltä. Siis meillä on yksi kynttilä, joka ei ole oikea penis. Mutta se on aina jännä kuitenkin, että ihmiset aina jotenkin hakeutuu siihen. Niin onko tämä sitten niin kuin jonkun dildon mukaan tehty? No, se on käytännössä semmoinen 3D-mallinnettu semmoinen valmis, Joo. joka sitten on muotiksi tehty. Joo. Mutta, Se oli vähän se, millä me niinku validoitiin toi, että onko sille niinku mitään kysyntää yleisesti. Oli se, eli onko toi niinku ensimmäinen malli? Joo, siis me tuotiin ihan aluksi, niinku, koska se oli vaan kaikista helpoin tehdä. Niin me haluttiin niinku aluksi vaan validoida se, että onko tämä ihan silleen, että haluuks kukaan mitään tällaista. Ja kysyntää riitti. No joo, kysyntää olisi. No hei, olemme samalla puolella aitaa kaikki nyt niin kuin jollain tavalla seksipositiivisina yrittäjinä tai jotenkin seksuaalisuuden kanssa, vaikka just pääsin sanomasta, että tämä ei ole ikään kuin seksuaalinen esine tai näin, niin millä lihaksilla pelottiko, mitä läheiset sanoo, meneekö kaikki maine koulussa tai työmahdollisuudet tulevaisuudessa tai millainen harppaus tämä oli teillä? No kyllä ihan rehellisesti sanottuna mun mielestä mua pelotti. Ehkä just ne lähimmäiset niin kuin kaikkein eniten, että mitä ne sitä ajattelee tästä ja että onko tämä niin kuin ihan järjetön idea niistä. Mutta sitten mä oon ollut jälkeenpäin, mä oon ollut yllättynyt kuinka hyvin ja positiivisesti kaikki on ottanut vastaan. Että mä muistan jossain vaiheessa mä pelkäsin mun faijaa, että mitäkään se tähän sanoo. Mutta sitten se vaan jotenkin nauroi tästä ideasta. Sanoi, että on ihan hyvä idea, että lähtekää tekemään. Kyllä niin kuin kaikki on ottanut tosi positiivisesti. Että omat isovanhemmatkin jossain vaiheessa pelotti, että mitäköhän mieltä ne on tosta. Mutta sitten kun ne sai kuulla ja sitten tuli vieraille jopa meidän showroomille, niin nehän oikein toi sinne kukkia ja kertoi siitä, miten on niin hienoa, että ollaan näin rohkeita yrittäjiä, niin tehdään ylipäätänsä jotain. Mä en tiedä, tuleeko se myöskin siitä, että mun pappa on ollut yrittäjä melkein sen koko ikänsä. Että arvostaako se sitten jotain semmoista puolta siinä, mutta ei ole mun mielestä kukaan lähimmäinen ottanut niin kuin negatiivisesti asiaa. Miten he sai tietää? Kerroitko sinä vai lukiko he jostain lehdestä? Omille vanhemmille mä kerroin. Mun mielestä isovanhemmille en kertonut, että se sitten jostain, olisiko se ollut vanhempien kautta sitten jotenkin levinnyt sinne se tieto. Mutta aika nopeasti ne viestit kulki kuitenkin. Niin. Mites Aarolla? Niin, no mua kyllä oikeasti ihan pelotti. Ja vieläkin vähän itse asiassa pelottaa jotenkin. Mutta se siis semmoinen niin kuin mainehaitta työnhaun suhteen. Mutta siis silleen, mähän siis työskentelen tällä hetkellä siis konsultoinnissa itse asiassa. Liikejohdon konsultoinnissa. Mutta silleen se ei oikein ollut mikään ongelma. Silleen, niin kuin, mä olisin olettanut, että se olisi ollut jotenkin suurempi ongelma. Mutta sitten samaan aikaan mä myös ajattelin sitä, että hei, tää on nyt kyllä ihan siis mahtava myös tämmöinen filtteri. Että mä oon aikaisemmin niin kuin tehnyt esimerkiksi vapaaehtoistyötä esimerkiksi niin kuin Helsinki Prideissa ja ollut muutenkin LGBTQ-organisaatioissa vapaaehtoishommissa. Ja sitten mä yleensä aina laitan nekin mun CV:seen. Sen takia, että se toimii siinä semmoisen niin kuin hyvän filterin, että yksikään semmoinen niin kuin työyhteisö, joka ei hyväksyisi mua kokonaisena, niin ne ei sitten ihan oikeasti edes pyydä mua haastatteluun. Kyllä. Ja se on kyllä siis toiminut tosi hyvin. Mä oon päätynyt tosi kivoihin työpaikkoihin. Niinpä, mutta toi on niin totta. Tai että toi on jotenkin superhyvä puheenvuoro siihen niin kuin sitä pelkoa hälventämään. Tai että jos yrittää miellyttää kaikkia sillä, että kaventaa itsensä mahdollisimman kapeaksi, niin sitten sitä päätyy tilanteisiin, jossa ei oikeasti haluaisi olla. Joo, siis todellakin. Ja siis sehän on mun mielestä myös ollut tosi tärkeää, että on just silleen niin kuin mahdollisimman jotenkin avoimesti esim. Ulos kaapista, kun aloittaa vaikka työssä. Että sehän on myös se, että miksi mulla ei semmoinen ne kaikki Helsinki Prideit ja muut on sieltä mun CV:ssä sen takia, että mun ei sitten edes tarvitse edes niin kuin mahdollisesti edes työpaikalle erikseen. Koska sitten taas kuulee niitä jotain tarinoita, että porukka ei niin kuin tuu kaapista ulos edes niiden vanhemmille ja sitten mä vaan silleen tulee vaan semmoinen fiilis, että onko tässä nyt niin kuin, silleen, että voiko toi olla pitkällä aikavälillä millään tavalla silleen tervettä? Joo, kuulostaa tutulta. Mä en ikinä enää vaihtaisi pois sitä tunnetta, mikä on siinä, että niin kuin mä en enää pääse takaisin kaappiin. Se on vaan niin hirveän helpottavaa, että maine on jo menetetty. Ei ole enää mitään mainetta, mitä tarvitsisi varjella minkään asian suhteen. Tuottaja näyttelee meille täällä inspiraatio. Siellä on. Palava penis nostaa miesten itsetuntoa. Joo. Tämä oli ihana lehtiartikkeli. Tämä oli Mikä lehti tämä on? Seinäjoen tämmöinen kaupungin lehti Epari teki meistä
meistä tämmöisen artikkelin. Ja superihana toimittaja ja muutenkin tosi jotenkin ihanasti otti vastaan. Giggelihän siis saatiin tämmöinen vuoden käsityötekopalkinto käsityömessuilla, jonka sitten johdosta matkustettiin Seinäjoelle. Siellä oli nämä käsityömessut. Siellä me on ja nähty. sitten tämä Eparin toimittaja soitti meille ja sitten hän oli silleen, että miksi te tuutte Seinäjoelle? Ja sitten me oltiin silleen, että no meidän mielestä niin giggeliä pitää saada kansalle. Että, niin kuin, että ihan riippumatta minne mennään, niin kaikkialle pitää saada giggeliä. Ja siis hänhän sitten oli ihan silleen, että okei, että ymmärrättekö te, että te olette nyt niin kuin lähdössä tuolta teidän kalliokuplasta tänne Seinäjoelle. Hän niin kuin jotenkin ihan valmisti meidät siihen, että me nyt tullaan jonnekin. Niin kuin. Hei, mutta tähän mä sanoin sille toimittajalle, että kyllä nyt giggeliä pitää saada kansalle. Sitten kun sä sanoit, että tiedättekö, että minkälainen Seinäjoki on, että minne te olette tulossa. Silloin mä sanoin, sitten se itsekin naurasi se toimittaja siinä. Se oli jotenkin tosi hauska tilanne. Mutta nehän otti meidät tosi positiivisesti vastaan, että vähän ehkä mummot hihitteli siellä, mutta niin ne hihittelee Kalliossakin. Ja Kyllä. ei ollut niinku mitään negatiivista taaskaan. Että no se mikä oli tavallaan vähän kummallista ja hirveetä on, että ilmeisesti sateenkaarioikeudet siellä on vähän eri tasolla kuin jossain PK-seudulla. Ja paikallinen Setan puheenjohtajahan tuli meille puhumaan, että seinäjokelaiset vihaa 3 asiaa. Sähköautoja, tuulivoimaa ja homoja. Mutta ei me itse kohdattu tämmöistä kuitenkaan. Että meillä oli tosi niinku positiiviset näkemykset sitten. On, ja siis meillä oli ihan hirveä ongelma siellä, että me oltiin niinku tämän artikkelin myötä, me oltiin jotenkin ajateltu, että nyt ei kyllä niinku Seinäjoelle sitten varmaan kukaan halua kikkeleitä. Sitten me otettiin sinne ehkä, me ei niinku huomioitu sitä, että Seinäjoki voisi niinku olla ihan tämmöinen paikka, mistä kikkeleitä haluttaisiin ihan niinku repiä käsistäkin. Niin sitten me otettiin liian vähän. Siis se oli 3 päivän messu, me myytiin ekassa päivässä meidän kikkelit. No niin. Sitten siellä oltiin 2 päivää, niin kuin basically ei enää ollut mitään. Niin sitten se oli tosi ikävää, kun sitten myös osa ihmiset lähetti meille, että me tultiin tänne niin kuin ihan vaan teidän takia. Ja sitten me oltiin silleen, voi ei meillä enää ole niitä. Niin, menkää nettiin ja tilatkaa. Mutta ihana ongelma. Mulla oli tästä vaan etsimättä Karri mieleen meidän Porin keikka. Että mun ystäväni, jonka luona mä olin Porissa kylässä ja sitten kävin puhumassa siellä semmoisessa keskustelutilaisuudessa kirjojen yössä kirjastolla, mutta oli kutsuttu sinne puhumaan otsikolla. Anna Kortelainen ja minä me oltiin puhumassa otsikolla Kapinalliset naiset. Ja mä olin siellä niin kuin ihan itsenäni ja jotenkin nimenomaan ehkä varmaan seksityöntekijänä. Ja ja siitä aiheesta kirjoittaneena ihmisenä, niin tämä mun ystäväni, joka on paikallinen, niin hän jotenkin hirveästi stressasi etukäteen sitä, että minkälainen tilanne se on ja että siellä ihmiset eivät ymmärrä ja eivät kuitenkaan, ja miten, että niin kuin jännitti olla siinä tilanteessa hänen, kun hän pelkäsi, että ihmiset suhtautuu tosi nuivasti. Ja sitten mä en ollut onneksi tiennyt sitä, että hän stressaa sitä niin hirveästi, niin mä en stressannut yhtään. Ei mulla ole tapana stressata tällaisia tilanteita. Ja se oli aivan ihana tilaisuus. Ihmiset oli aivan intona ja tuli ottaa fanikuvia sen jälkeen ja juttelemaan ja nimmaria ja muuta. Ja ei niinku puhettakaan siitä, että siinä olisi ollut mitään Seinäjoki-efektiä tai mitään Pori-efektiä. Että ihmiset kuuli sen, mistä me keskusteltiin niinku. Selvästi on kuullut sen, mitä te teette, mitä te haluatte sanoa. Ja musta tuntuu, että ihmiset myös itse rakentaa vähän niitä pelkokuvia niiden niin kuin päähänsä siitä, että miten muut suhtautuu asioihin. Niin. Ja sitten se ei ehkä lopulta ole ihan just silleen. Niin, itsehän sitä pelkää paljon enemmän. Mutta ehkä se kertoo myöskin, että Suomi pikkuhiljaa muuttuu niin kuin kivempaan suuntaan ja ihmiset on avoimielisiä kuitenkin jollain tasolla. Mutta on silti niin kuin joka tapauksessa ihan hirveän kiva kuulla, että teidänkin vastaanotto on ollut noin hyvä niin kuin sekä läheisten että seinäjokelaisten. Onko ne seinäjokisia vai mitä ne on seinäjokelaisia? Joo. Ja ilmeisesti sullakaan ei ole ollut sitten niin kuin huonoa vastaanottoa lähipiiristä. Ei, siis ei ole ollut mitään huonoa vastaanottoa minkään suhteen. Kaikki tosi silleen kivasti suhtautunut. Ja eihän niin kuin, silleen kaikkien varmaan mielestä on silleen hienoa se, että niin kuin, että haluaa tehdä. Silleen tämähän niin kuin oikeasti silleen, niin kuin tosi hyvällä asialla kikkeli. Että me just haluttiin niin kuin ihan alusta alkaen, ettei niin kuin lähdetä tekemään mitään. Silleen. Tai silleen, että yritetään oikeasti kuitenkin, silleen, samalla niin kuin tehdään kikkeliä silleen, että se on sopivan leikkimielinen, mutta samaan aikaan vähän silleen vakava.
Mutta ei kuitenkaan liian vakava, mutta silleen vähän vakava. Mistä löytyy se tasapaino tai on löytynyt tai onko löytynyt tasapaino bisneksen tekemisen ja hyvän tekemisen välillä? No, kyllä kai se löytyy, kun on pakko. Kun on vaan pakko tehdä jotain ja en mä tiedä, onko se sitten se, että tämä on vaan niin mielenkiintoista hommaa myöskin, että mä tekisin tätä mielellään, jos tästä ei saiskaan yhtään mitään ylimääräistä. Mutta niin, onko se sitten, että tämä on vaan niin kiva projekti, että tänne eteen palaa. Että mä tavallaan ihan innollakin odotan sitä, että kun mä pitkän päivän on tuolla luennoilla ja muuta kampuksella ja palaan kotiin tai tonne meidän showroomille, niin mä pääsen tekemään vähän kynttilöitä sinne ja valamaan niitä ja pakkaamaan niitä ihan niille asiakkaille ja tavallaan tekee jotain se eteen. On se tosi kiva homma myöskin. Mä mietin, että tuleeko sellaisia tilanteita tai jossain niin kuin teidän vaikka somemarkkinoinnissa tai muualla, onko sellaisia tilanteita, että joudutte miettimään, että mä haluaisin sanoa näin, mutta onkohan se myyvää? Tai mä haluaisin tehdä näin, mutta onkohan se, niin kuin, kannattaakohan se? No meillä ehkä on ollut vähän se, että ei meidän oikein ole tarvinnut miettiä sitä kannattavuusaspektia ihan niin paljon kuitenkaan. Kun tämä on vähän tämmöinen intohimo-projekti, niin ei sitä oikein ole. Tai silleen, että jos niinku rahaa haluaisi, niin on paljon parempia keinoja tehdä rahaa. Ai jaa. Niin. Mä en tiedä, että meidän varmaan tuntipalkka mihille niin kuin tästä päätyy. Koska mehän yritetään myös mahdollisimman paljon heittää pois silleen, että me ei tarvitsisi tehdä niin paljon. Ja että saataisiin mahdollisimman paljon silleen, koska kuitenkin huomioi sen, että oma aika kuitenkin maksaa myös jotain. Ja se on itselle myös aika tärkeää. Ja sitten myös se, että meidän kaikki yhteinen aika ei menisi myöskään pelkästään giggelijuttujen tekemiseen. Niin sitten meillä on esimerkiksi niin kuin yksi osa-aikatyöntekijä, joka hoitaa paljon just semmoisia niin kuin käytännön asioita, mitä liittyy just verkkokaupan ylläpitämiseen ja pakettien lähettämiseen, valmistamiseen ja tällaisiin asioihin. Mutta se on myös sinänsä mun mielestä oli tosi tärkeää ottaa myös sillä niin kuin yksi osarityöntekijä mukaan ihan vaan sen takia, että sai laskettua jotenkin paremmin sen, niin kuin, että onko tässä nyt niin kuin ihan oikeasti mitään järkeä niin kuin taloudellisesti. Jos meillä ei niin kuin olisi varaa edes palkata osarityöntekijää valmistaa niitä, niin sitten se niin kuin tuntipalkka olisi jo ihan niin kuin, siis sillä, että eihän siinä sitten enää mitään järkeä. Onko teillä jotain tavoitteita, mihin te tähtäätte tai jotain semmoista pidemmän tähtäimen suunnittelua? Niin, no mä olisin siis toivonut tälle vuodelle 100 tonnin liikevaihtoa, mutta ei se kyllä sinne ole menossa. Ei me kyllä lähellekään päästä sitä. Ei kyllä mennä yhtään lähellä. Ehkä 30 tonnin ylipäästä, mutta ei me ihan sinne. Mutta en mä tiedä, onko meillä niinku tavoitteita. Mun mielestä olisi kiva niinku levittää tätä viestiä. Mä ehkä katson jotain niinku Instagramia ja sosiaalista mediaa myöskin vähän siinä mielessä. Nyt me ollaan tosi lähellä, että meillä olisi 10 000, taitaa olla melkein 9 000 seuraajaa. Et mä veikkaan, että silloin se on jo pikkujuhla, kun me saadaan se 10 tonnin rikki. Sehän kertoo jo tosi paljon, että 10 000 ihmistä on niinku jaksanut seurata meitä ja katsoa tätä meidän touhua, kun me tehdään ihan järjettömiä juttuja. Et meillähän oli me tehtiin tämmöinen Giggelin Lucia-kulkue, joka me postattiin tänään tonne meidän Instaan. Ja välillä meillä tulee vaan semmoisia ideoita, että hei, että kokeillaanko tätä, tehdäänkö niinku, että Lucia-kulkue, siinä on kynttilöitä ja Giggeli tekee kynttilöitä, että mitä me tehdään Giggelin Lucia-kulkue. Sitten mä sanoin, että okei, mennään, me tehdään vaan tää ja sitten me kuvataan sit videoita. En mä tiedä, mietitäänkö me siinä edes mitään myyntiä tai muuta, me vaan mietitään, että se on hauska juttu ja me laitetaan se laitetaan sitten vaan homma pystyyn. Vielä kivempi vaan nähdä jälkeenpäin, että jos porukka sitten tykkää siitä. Mutta toihan on ihan, niinku, ihan silleen unelmatilanne lähteä tekemään, että ei ole niinku taloudellista pakkoa ja painetta, että se ei ole se pääasia, että pitää tahkota niin paljon kuin vaan voisit keskittyä siihen, mikä tuntuu oikealta ja hyvältä. Ja meilläkin on tosi paljon just tavoitteet liittyen enemmän siihen, että saataisiin vaikka niinku niitä malleja ulos. Ja sitten itsellä oli just suuri tavoite, oli se Instagram-seuraajat ja niiden saaminen. Et nythän että meillä siis kävi aivan siis älytön, mä väittäisin, että se oikeasti on tuuri, kun ton Instagramiin ja sitten kun tekee tällaista kuitenkin kontenttia, jos se on, niin kuin tai silleen mekin nyt myydään silleen peniksiä, jotka on siis peniskynttilöitä, niin eihän noin sosiaalisen median platathan välillä moderoi kaikkea kontenttia. Niin meillä nyt kävi tosi hyvä turi, että siis meni muutama meidän riili meni ihan silleen niin kuin oikeasti viraaliksi. Että se saavutti niin kuin 1,2 miljoonaa ihmistä. Niin.
Niin se on totta, että se ei ole ikinä mitään semmoista, että me niinku pelätään, että tällä ei saisi myyntiä tai muuta, että ei me edes ajatella sitä, että me pelätään enemmänkin sitä, että bännätäänkö tämä Niin, just näin. tuolta, että saako tämmöistä julkaista minnekään. Just näin. Että se on ehkä enemmän se Onko niinku täältä pelko. sensuroitu paljon? On meillä muutama semmoista, jotka me ollaan sitten jälkeenpäin jouduttu poistamaan. Kyllä suuri osa menee kuitenkin ihan läpi. Joo. Et Onko niissä ollut joku logiikka niissä, mihin siellä tartutaan, että tämä ei käy? Minkä tyyppiset? No kun mä en tiedä. Osassahan on se, että jos siinä niinku ihan selkeästi sillä jotenkin olisi niinku lähikuva, missä näkyy niinku sit taas kokonaisuudessaan vaikka tuommoinen kynttilä. Ja sitten se olisi semmoisessa, että, niinku, että periaatteessa itsekin, jos sitä nopeasti katsoisi, niin sä vaan olisit silleen, että onko toi nyt niinku dildo tyyliin. Niin semmoiset niinku menee. Ei siinä niinku loppujen lopuksi niinku ainakaan mitään suurempaa logiikkaa. Mä en sitten tiedä, että onko se oikeasti siitä, että joku varmaan niinku myös saattaa ilmiantaa joskus niitä. Ja sen takia se päätyy sinne moderoitavaksi. Mutta nythän meillä on myös ollut, siis meillä ei ole vähän aikaa ollut yhtään mitään ongelmia noitten kanssa. Et nyt kun toi riili meni viraaliksi, niin meni heti sitten sen jälkeen seuraava riili myös viraaliksi. Ja sitten se niinku meni jotenkin silleen tavallisen, niinku silleen, jotenkin tavallisen kivasti. Oli kyllä taas yksi homma, kun aluksi on niinku silleen, että oli ihan hirveän vaikea saada seuraajia sinne jonnekin 3000 saakka. Ja sitten sen jälkeen yhtäkkiä käykin silleen, että saa niinku just tuommoinen lyhyt formaattinen videokontentti menee niinku saavuttaa ihan hirveän määrä ihmisiä, niin yhtäkkiä niin seuraajia alkaakin tulee silleen ovista ikkunoista. No mikä sitten, palaan siihen tavoitekysymykseen, niin jos siirrytään niinku yrityksen tavoitteista tai vaikka niinku rahallisista tavoitteista ulkopuolelle, niin mikä on se, pystyttekö te kiteyttämään niinku lauseeseen tai 3 lauseeseen, että mitä te haluatte saada aikaan? Mikä on se ydinjuttu? Hirveän vaikea, kun nyt pitää 3 lausetta. Mutta mä sanoisin, että Giggeli ylipäätänsä haluaa herättää keskustelua niin kuin ihmisten kokemasta ahdistuksesta omaa kehonsa kohtaa, mutta sitten myöskin luoda tavallaan myöskin erilaista tämmöistä niin kuin, realistisempaa kehokuvaa myöskin näillä tuotteilla. Mutta pitää parhainta, niin mun mielestä myöskin me halutaan levittää tavallaan niin kuin positiivisuutta ja iloa ja olla mukana semmoisessa niin kuin positiivisessa liikkeessä ja niin, konkreettisesti niin kuin ainakin tunteellisesti parantaa joidenkin elämää. Joo, ja siis ehdottomasti siis etenkin se niin kuin herättää keskustelua. Sehän on niin kuin se koko noiden tuotteiden idea on se, että ihmiset, niin kuin, tai siis se, että joku hankkii Giggelin, siis mikä on se periaatteessa mekanismi, miten me toivotaan, että se toimii, on se, että joku laittaa sen sitten jonnekin pöydälleen tai ikkunalaudalleen tai ruokapöydälle ja sitten niin kuin sen kautta herää taas semmoisia keskusteluja ja saattaa niin kuin, silleen vähän niin kuin vahingossakin päätyä keskustelemaan genitaliaan liittyvistä asioista, mitä ei niin kuin muuten päätyisi vaan. Et se on semmoinen niin kuin hauska aasinsilta päätyä keskustelemaan niin kuin asioista liittyen genitaliaan. Ja, niin kuin ja sitä kautta sitten helpottaa sitä ja herättää keskustelua. Niin. Mun mielestä meidän tuotteet ylipäätänsä, me ehkä puhuisit leikkisyydestä, mutta tavallaan se leikkisyys ja ne värit ja kaikki, niin levittäähän ihan älyttömästi iloa myöskin ihmisissä. Et pelkästään se, että joku ostaa sen, niin kuin sen ilon takia tai sen takia, että se niin kuin on hauskakin, niin mun mielestä sekin on positiivinen juttu. Niin, aivan. Vaikka se ei olisi niin haudanvakavan tärkeä yhteiskunnallinen jotenkin sanoma. Niin, no ei välttämättä silleen, mutta siitä ei ikinä tiedä, minkälaisia keskusteluja siitä herää, tai että jos joku sitten näkee sen, jolla se niin kuin laukaisee jonkun tämmöisen niin kuin ketjureaktion. Onko se joku semmoinen, niin kuin, tai onko tullut jotain sellaista palautetta joltain ihmisiltä, että te olette ajatellut, että no niin, nyt, että tämä kertoo, että me tehdään jotain oikein. Joku sellainen, tiedätkö, niin kuin, että jos X, niin sitten me olemme saavuttaneet tavoitteemme. Niin onko tullut sen tyyppistä palautetta? No on, mun mielestä ylipäätään siis kaikki asiakasviestit. Mä ehkä puhuin niistä avautumisista aikaisemmin, mutta just ne, että joku kerran laittoi meille, kun meillä oli Hesari-artikkeli, että oli niin ihana juttu, että jaksoin nousta tänään sängystä. Mun mielestä sekin oli, vaikka se oli semmoinen niin vilpitön viesti tai semmoinen, niin se oli niin ihana tavallaan nähdä joku semmoinen, että kyllä tommoset viestit on semmoisia, että ainakin itse jaksaa sit siinä niin enemmän tehdä sitä. Ja asiakkaat ylipäätänsä. Et tuollahan kun me oltiin tuolla Sexhibitionissa, niin siellä myöskin tuli siis tosi kivoja asiakastapaamisia ja mitä parhaimpiakin keskusteluja. Mun mielestä just niistä tilanteista niin huomaa sen, että
kyllä tätä tavallaan niin kuin kannattaa jatkaa. Ihan vaan, niin kuin, miten vaan. Niin. Ja meillähän esimerkiksi on jotkut, jotka on niin kuin lahjoittanut heidän genitaliansa Kiikkeli-projektille, niin sieltähän esimerkiksi myös tullut tosi hyvää palautetta. Et yksi esimerkiksi henkilö sanoi silleen, että tämä oli hänen niin kuin elämänsä vapauttavimpia kokemuksia, mitä hänellä on koskaan ollut. Joka oli sitten oikeasti tosi silleen, niin kuin koskettava, kun se olisi vähän niin kuin sen ideakin. Niinpä. Joo, ja voin kuvitella, että se on jokaiselle mallille aika iso juttu. Mä kerroin mun lapsille ohimennen, että mä näytin sen paketin, että arvaa mitä täällä on. Kerroin ohimennen, että siellä on ja en tullut ajatelleeksi, että sieltä tulisi semmoinen niin kuin käsittämättömän hienoa. Suurta, mutta joo, niinpä. Saapa nähdä. Miten onko teidän oma genitaalisuhde muuttunut tämän projektin myötä? Musta tuntuu jotenkin, että mä nykyään yritän ainakin silleen. Tai siis silleen, koska mun on pakko myöntää silleen, mua on vähän silleen joskus hävettänyt esim. Mennä käymään jossain saunassa silleen, niin kuin ilman tai uimahousuja. Ja silleen vähän aina pelottanut. Silleen niin kuin vähän aina pelottanut. Semmoinen jännite siinä. Mutta jotenkin tämän Kiikkeli-projektin myötä on vähän tullut semmoinen, että okei, niin kuin, tai silleen on tullut paljon tietoisemmaksi siitä, että ei sillä nyt niin kuin ihan oikeasti ole mitään väliä. On, ja mä oon ihan samaa mieltä, että mun mielestä semmoinen niin kuin tietty itsevarmuus tässä on ehkä niin kuin myöskin itteensä kasvanut. Ja mä en tiedä, onko se siitä, että sit vertaa vaan siihen, että kun oli joku teini-ikäinen ja sitten ylipäätänsä on niin kuin semmoisessa murrosiehen tilassa, jos muutenkin kaikki on niin sekaisia. Ja siihen verrattuna todellakin on tosi paljon muuttunut, mutta kyllä mä sanoisin, että pelkästään tässä niin kuin 2 vuodessa on muuttunut. Että. Niin, vaikea tietysti erotella noita, koska ikävuodet tuo myös rauhaa ehkä tai varmuutta aika helposti, mutta että Joo. Niin. Joo, ilman muuta. Ei, mutta ihana kuulla. Oh. Ja sitten jotenkin silleen, vähän semmoinen niin kuin olo myös silleen, että hei, niin kuin, että mulla on tämmöinen niin kuin penispositiivisuusprojekti, että, niin kuin, että jos jotain edes, niin nyt ei silleen ainakaan niin kuin silleen itse koeta omaa genitaalihäpeää. Että silleen, että ai niin, että sä et kehtaisi tuntea niin, häpeää. Niin, mä en voisi. Joo, siis. Niin. Mä en voisi tuntea genitaalihäpeää sen takia, koska jos jonkun edes silleen pitäisi olla tuntematta, niin sen siis pitäisi olla minä. Tai silleen. Niin joo, mutta saan kiinni tuosta, mutta että toihan on tavallaan aika surullinen ajatus. Tai että eihän suutarilapsilla yleensä ole kenkiä. Tai että kyllä niin kuin seksuaaliterapeutit kamppailee ihan samoja asioiden kanssa kuin muutkin ihmiset vähintään. Mutta että ihan varmasti. Niin. Mutta niin, en tiedä. Mutta sitten siinä saattaa tulla vähän semmoinen huijarisyndrooma. mutta toisaalta olisi se tosi hassua, että kun jos te olette 1,5 vuotta niin kuin antanut tuota viestiä, tehnyt tätä konkretiaa ja jakanut niitä tarinoita ja kuullut niitä tarinoita ja somettanut niitä juttuja ja näin, niin tavallaan vastaavalla tavalla, että jos mä vaikka mun asiakkaalle sanon jonkun asian, joka on totta, jonka mä haluan, että se ymmärtää, niin kyllä mä kuulen sen itsekin. Että eihän se, että te voi olla altistumatta teidän omalle viestille, kun te viestitte sitä ulospäin. Että olisi tietysti tosi surullista, jos ei se niinku yhtään, jos ei sitä yhtään kuulisi. Juteltiin tuottajan kanssa ennen kuin tulitte tähän niin tästä aiheesta ja Karilla oli hyvä pointsi, että tämä ei ole pelkästään niin kuin monimuotoisuusprojekti ja genitaalihäpeäprojekti, vaan kyllähän niin kuin tämä söpöyden aste on jotain sellaista, joka tekee tosi hyvää myös sille puolelle, että tosi monien ihmisten silmissä erektiossa oleva penis on aika pelottava, potentiaalisesti uhkaava. Se on jotenkin tunkeutumassa johonkin tai fallossymboli, joka on jotenkin ikävä ja aina nimenomaan jotenkin niin kuin seksuaalisesti hyökkäävä. Niin tämähän niin kuin murtaa myös sitä tosi paljon, tämä kuvasto. No tavallaan joo. Ja no ehkä siinä on ollut nimenomaan se, että minkä takia me ollaan niistä tehty niin leikkisiä. Kyllä toi on tosi mielenkiintoinen pointti, että mistäköhän toi johtuu alun perinkin, että onko se sitten joku pornokuvasto, että siinä miehet on jotenkin dominoivia vai ylipäätänsä jostain sukupuolirooleista ja tämmöisistä, että oletetaan, että mies on tämmöinen ehkä niin kuin luonteeltaan aggressiivisempi. Ja aggressiivisempi kuin nainen ja sitten tavallaan se penis liitetään saman tien siihen niin kuin miehisyyteen. Ja sitten se saa tämmöisiä niin kuin miehisyyteen liittyviä
attribuutteja, niin kuin tämmöistä aggressiivisuutta ja uhkaavuutta ja muuta. Niin mä ajattelin, että varmaan ihan niin kuin pelkästään se, että jos me ajatellaan niin kuin yksi asia, mitä erektiolla tehdään, on se, että sillä penetroidutaan johonkin, niin se on niin kuin miekka tai se on niin kuin joku asia, joka tunkeutuu jonnekin. Että se on niin kuin syvällisesti symbolisella tasolla, se vaan on sitä. Ja sitten siihen liitetään kaikki ne kulttuuriset merkitykset ja taustat ja seksuaalinen häirintä ja mikä ikinä, niin se ei ole tavallaan mun mielestä kummallista, että erektiossa oleva penis tai asiat, jotka näyttää siltä, triggeröi monia ihmisiä. Mä ajattelin, että niinku keskustelulle tekee ihan hirveän hyvää tuoda siihen ihan muita näkökulmia, lempeitä ja hauskoja näkökulmia samaan asiaan. Kun mun mielestä jotenkin penikset on silleen tosi niinku herkkiä ja semmoisia lempeitä. Et silleen, mun mielestä siinä on semmoista tiettyä niinku, haavoittavaisuutta niinku myös tietyllä tavalla niinku, erektiossakin olevassa peniksessä. Mutta en mä sitten tiedä, se on varmaan vaan minä. Et sä kyllä ole pelkästään siinä. Kyllä mä saan tuosta kiinni, vaikka mulle ei ole penistä, mutta että nimenomaan, kyllä. Nimenomaan sekä levossa oleva penis että erektiossa oleva penis, niin kyllähän se myös jotenkin siihen kiteytyy tosi paljon sellaista haurautta myös, sellaista symboliikkaa, koska se erektio on tosi hauras ja se voi reagoida kaikenlaiseen. Ja sitten se levossa oleva penis on pehmeä ja suloinen ja niin kuin muovautuva ja mitä ikinä. Niin ihan tottahan noikin on, mutta sitten sen kanssa kilpailee se jotenkin se toinen sellainen niin kuin uhkaavuuden tai vaarallisuuden. Se on. Ja meillähän siis joskus sillä, ihan siis sillä projektin alkuaikoina, siis sen jälkeen itse asiassa ei ole kertaakaan enää niin kuin kuultu tätä, mutta silloin siis joku sanoi, että hänellä oli niin kuin ollut joku trauma liittyen peniksiin, ja että aina kun hän näki niin kuin jonkun tämmöisen genitalian symbolin tai jonkun genitalian, niin hän saa niin kuin paniikkikohtauksen. Että että onhan siinä siis totta kai, että jokuhan saattaa nähdä tällaisia eri asioita. Ihan hatusta vetäsen, että sen teidän showroomin niin kuin hyllyjen näkeminen, se, että minkälaisia niin kuin pastellinvärisiä erilaisia pieniä ja suuria ja söpöjä ja pehmeitä ja näin, niin sellaiselle kuvastolle altistuminen voisi jonkun ihmisen kohdalla auttaa siinä paniikkihäiriöongelmassa. Onhan se ainakin tosi silleen turvallinen ympäristö tutustua niin kuin erinäköiseen ja erilaiseen genitaliaan. No onko tämä ollut hyvä idea teidän parisuhteelle ruveta tällaiseen hommaan yrittäjiksi yhdessä? Ottaisitteko uusiksi, nyt kun tiedätte, mitä se on tehnyt teille? Mutta eihän mä olisi tiennyt mitään, mitä tämä olisi tehnyt meille. Tähän teki, kyllähän tämä on tuonut meitä tosi paljon myöskin yhteen. Ja se on ollut tosi ihanaa, mutta onhan tässä ollut ihan hirveästi semmoista ylimääräistä hommaa ja muuta, mitä ehkä tavallisissa parisuhteissa ei ole. Ja sitten on joutunut sumpliin niitä ja miettimään, että kuka tekee tämän ja kuka tämän toisen jutun ja miten me sitten tasapainotellaan sitä, että me ei aina tehdäkään giggeliä. Niin mä meinasin kanssa just, että mun niinku yksi kysymys on se, että koska teillä on niinku yhteistä vapaa-aikaa, että miten te pystytte erottamaan, että jos teillä on näin niinku tärkeä ja molemmille tärkeä projekti, yhteinen projekti, niin miten se ei lipsahda siihen, että te teette sitä aina, kun te olette yhdessä? No me yritetään pitää vähän vapaa-aikaa jostain. Mutta kyllähän se aika usein lipsahtaa siihen, että me myöskin giggeliä paljon tehdään, mutta ehkä sitten meillä on jotain semmoisia aktiviteetteja, mitä me tehdään. Et esimerkiksi molemmat tykätään vaeltaa tosi paljon ja kesällä se oli aivan ihana. Me käytiin Islannissa tämmöisellä vaellusreitillä Laugavegur ja oltiin siellä muutama päivää ja sitten käytiin vielä Kroatiassa Velebiiteillä tämmöisellä toisella vaellusreitillä. Ehkä se on sitten tommoset matkat, jotka sitten niinku saa meidät pois siitä giggelistä tai ainakin ajattelematta sitä ja nollaamaan meidän aivot ehkä siitä myöskin pois. Mutta Eikö sitten käy niin, että sit siellä jossain, kun on just ihanat maisemat, niin sitten tulee uudet sellaiset idea ja kun levelit menee päälle, niin kuin, että nyt mä keksin sen, miten me tehdään se ja se. No voihan siellä tulla. Mutta silleen niin, mun mielestä siis oikeasti myös ihan älyttömän siistiä ja ihan superarvokasta se, että niin kuin saa jakaa itselle tärkeän ihmisen kanssa niin kuin myös tällaisen projektin. Koska sille ei kaikilla ole myöskään sitäkään mahdollisuutta olla niin kuin tämmöistä yhteistä kiinnostavaa tekemistä. Että sitten kun mäkin tykkään tehdä tosi paljon kaikkea asioita,
siis ihan hirveästi tykkään tehdä töitä. Ei se väärin ole. Niin se on kiva jakaa työnteko myös kumppanin kanssa. Ja siis en mä tiedä, ehkä sekin, että lomalla sit saattaa tulla joku giggelijuttu yhtäkkiä esille tai muuta, niin se tulee sitten eri perspektiivistä kuitenkin. Niin tässä oli kyllä myös sellaista niin kuin omaa fiilistelyä mukana, että musta tuntuu, että niin käy useinkin, että sitten kun ollaan tekemättä jotain, kun ei olla ajattelemassa hosanaa, niin sitten tulee hyviä, että sulta pulppua niin kuin milloin mitäkin sitten kesken jonkun ruoanlaiton tai... Ja ehkä sen takia me myös harrastetaan sitä vaeltamista sillä meidän loma-aktiviteettina, sitten kun on siellä jossain keskellä ei mitään, niin ei siellä ihan silleen, verkko ei toimi. Niin, kyllä. Ja ei silleen voi alkaa tekemään oikeasti silleen töitä. Niin siellä ei voi tehdä niitä töitä, mitä sä rakastat niin paljon. Niin, silleen, ja sitten vaeltaminen on myös siitä hyvä, että siinä on semmoinen yksinkertainen tavoite päivässä, niin kuin kävellä joku tietty määrä tai tälleen. Ja se on niin kuin tosi semmoista niin kuin yksinkertaista tekemistä. Kyllä, perusasioita. Joo. Ja siellä muistaa, mikä on tärkeää jotenkin elämässä, syöminen ja pissalla käyminen ja nukkuminen ja jotenkin hiljaisuus ja mitä kaikkea. Niinpä. Vaikka meillä on kyllä myös tosi semmoinen tapa, että me aina ylisuoritetaan sitä vaeltamistakin. Että sitten sekin menee semmoiseksi, että nyt on pakko vaeltaa 30 kilsaa päivässä, vaikka voisi ihan hyvin vaikka 10 kilsaa. Se on tavallaan tosi kiva, että sit kun me ollaan syöty siellä pelkkää riisiä, kuskusia ja soijaruohetta ja ollaan vaellettu monta päivää putkeen, niin jotenkin se, että sit kun sieltä pääsee pois ja pääsee johonkin vaikka ravintolaan tai ihan kotiinkin syömään jotain peruskotiruokaa, niin sitten se maistuu niin paljon paremmalta. Ja tavallaan se työnteko, niin sekin maistuu paremmalta. Sitten kun on joutunut siellä vähän kärsimään ja muuta. En mä tiedä, ei me ikinä olla oltu semmoisia, että me rantalomille mentäisiin, mutta ehkä sitten kertoo tästä meidän niinku asenteesta elämää eri tavalla. Onko vaeltaminenkin ollut sellainen, että se on teidän molempien taustaa vai onko toinen tutustuttanut toisen? No mä olin pienen aina partiolainen. Että ehkä mulla on aina ollut semmoinen joku luonnonläheisyys ja niinku päiväreissut. Ja Fajan kanssa olin ollut ympäri Espanjaa kiipeilemässä eri vuoria ja muuta. Mutta mä en ollut niinku yövaelluksia tehnyt ennen Aaroa. Mä ajattelin silloin kun olin vielä sinkku, että olisihan se niinku aivan supersiistiä, että olisi silleen kumppani, kenen kanssa voisi käydä just vaeltamassa. Ja se oli ihanaa, että löytyi sitten kumppani, kenen kanssa, kuka tykkää myös silleen viettää aikaa luonnossa. Ihanaa. No, on se paljon turvallisempaa myös mennä jonkun kaavailtaan kuin yksin. Kyllä. No mutta jos tämä on tuonut teitä yhteen, tämä lähti rönsyämään tämä vaelluskeskustelu siitä, että tämä projekti on tuonut teitä yhteen, niin olette sitten kuitenkin myös oppinut riiteleen tai jotain tämmöistä. Onko se tuonut jotain semmoisia konfliktimahdollisuuksia tai... On siis ehdottomasti. Siis kyllähän mun mielestä riitely kuuluu ihan ehdottomasti tähän kontekstiin. Että kyllähän kaikista asioista on tärkeää, että on silleen jotain sanottavaa mun mielestä. Ja kaikesta ei tarvitse aina olla samaa mieltä myöskään. Ja sillä välillä totta kai semmoiset kommunikaatiot saattaa mennä siihen, että se menee vähän jotenkin intensiivisemmäksi. Sitä voi sitten kutsua myös riidaksi. Ja mun mielestä siinä on tärkeää myös tunnistaa se, että milloin me riidellään kikkeliin liittyvistä asioista. Ja milloin me sitten riidellään muista asioista. Et mehän nyt riidellään yleensä, jos me riidellään, niin me riidellään kikkeliin liittyvistä asioista. Että harvoin me riidellään mistään meidän parisuhteeseen liittyvistä sitten taas. Vaikka totta kai kikkeli on myös osittain, voi sanoa, että ne myös vähän menee yhteen meidän parisuhde sekä kikkeli. Mutta kyllä siinä on hyvä olla joku semmoinen vähän tunnistaa se, että silloin, että milloin se on sitten. Mutta siis musta myös tuntuu, että se on myös se, että tulee riideltyä kikkeliin liittyen, niin se myös parantaa meidän riitelyä ja on kasvattanut meistä parempia riitelijöitä. Tai silleen, siis en mä tiedä, että silleen, että saatteko te tästä pointista kiinni, mutta mun mielestä on silleen Mä voisin kuvitella, että se on tavallaan turvallisempaa. Siinä saa että se on tämä, mistä te riitelette, että se ei ole ihmiset, jotka on riidoissa, vaan ne asioista ollaan eri mieltä, niin se on jotenkin turvallisempi ympäristö sille konfliktipuheen harjoittelulle. On, ehdottomasti. Ja eihän mekään siis, me ollaan tunnettu 2 vuotta, niin sillä mun mielestä siis myös se riitely, että se just tunnistaa sillä toisen ihmisen ja oppii tunteet toisen ihmisen, niin siinä on myös tärkeää se, että jossain kohtaa sillä tulee jotain riitoja ja tällaista, että sitten oppii tunteet. Niinhän ne sanoo. Me vieläkin odotellaan, mutta me ollaankin ehkä vasta vuosi oltu tunnettu, niin onko se meillä vielä edessä?
Ehkä. En mä tiedä, mutta nekin jutut, mistä me riidellään välillä, ne on ihan järjettömiä, että me riidellään jostain silikonimuoteista, että kuinka nopeasti ne nyt jäähmettiin ja pitääkö sinne täyttää jotain muuta silikonia ja että ei me se tälleen tehdä, vaan tehdään tällä toisella tavalla ja sitten ei vaan tehdä tällä. Välillä on semmoisia juttuja kanssa, että jälkeenpäin katsoa, että se on just jotain meidän tuoten niin kuin kehittelyyn liittyvää tai jotain tämmöistä. Niin kuin. Onko siinä joku stressitila myös päällä tai joku kiire tai joku semmoinen? Usein ehkä on. Ja sitten ehkä se on myöskin, että molemmat on niin intohimoisia ja näkee, että se pitää tehdä tällä tavalla. Kyllä. Niin. Ja sitten me jotenkin päästään siihen konsensukseen kuitenkin siinä, että millä tavalla me sitten tehdään hommat. Niin, jos molemmilla on vahva näkemys ja intohimo siihen asiaan. Kyllä mäkin niin etäisesti pystyisin kuvittelemaan, että just jonkun sisällön tuottamisen kanssa jonkun niin voisi olla silleen joku mutta meitä ei näkemys. ole vaan 2 tässä. Jos me oltaisiin 2 tässä, niin sit voisi olla, että se usein. Mutta sitten niin, meillä on tuottaja, meillä on erotuomari. joka loppupeleissä sitten päättää. Mistä Giggelin nimi? Miksi Giggeli? Tai siis, niin kuin, että mistä se G tuli siihen, tai miten te päädyitte just tuohon? Kikkelinhän siis nimi juontaa ihan täysin juurensa sanaan kikkeli, Tämä. Mutta sehän myös siis G, siis mä rakastan G-kirjainta ja B-kirjainta, koska ne on molemmat semmoisia tosi niinku pehmeitä kirjaimia. Mutta sitten kikkeli kuulostaa paremmalta kuin bibbeli. Se toimii kyllä paremmin. Niin, harkitsitteko te bibbeliä? No kyllä mun mielestä se oli jossain kohtaa pöydällä. Me kuule mietittiin kaikkea mahdollista ja se meni aika viime tippaa sit siinä vaiheessa, kun me Y-tunnossa hommattiin. Mitä mä tähän kirjoitan? Laitetaan Giggeli. No sitten se meni Giggeli sinne Y-tunnokseksi ja se on niinku ihan virallinenkin nimi meillä. Mutta ehkä siinä oli vaan jotain semmoista pehmeätä ja semmoista sointuvuutta. Ja se tuo Giggeli on tavallaan kiva sanoa myöskin. On. Ja sittenhän se oli myöskin, kun me tehtiin se logo, niin se oli tosi kiva, että sen G sai sen kaaren vedettiin sinne alas, että se logo näyttää penikseltä myöskin. Että kun siinä on se G menee tavallaan vähän alas, niin näyttää pallelta. Ja sitten se menee tavallaan niin kuin suoraan oikealle siitä. Mutta kyllähän, niin. Mun mielestä siis Giggeli on aivan ihana nimi myös. Siis mä olen ollut tosi tyytyväinen kyllä siihen, että päädyttiin Giggeliin. Ja Giggelihan on myös siitä aivan mahtavaa, että kun Giggeli on vähän semmoinen sana, mikä yleensä opetetaan ekana ihmisille. Silleen siitä, että niin, miten se on kutsua. Niinku pejoratiivisen. Niin, että se on silleen pippeli tai kikkeli on se eka sana. Niin sit se on vähän silleen, että se on myös semmoinen niinku, se on back to the basics. Kyllä. Niin, siinä ei ole mitään semmoista uhkaavaa. Siinä on varsin vähän mitään uhkaavaa, näin mäkin kokisin. Mutta tietysti voi olla muitakin kokemuksia. Joo. Mitä me ei ole hoksattu nostaa pöydälle Giggelin kanssa pöydälle, mikä on teidän mielestä olennaisen tärkeää? Niin. No yksi semmoinen tosi niinku hauska oli mun mielestä, kun meillä oli tällä viikolla semmoinen siis just norjalainen professori, joka tutki niin kuin gender studies, sukupuolen tutkimusta. Ja hän oli paljon just niin kuin katsonut just ihmisten genitaliasuhteeseen, sukupuoli-identiteetteihin ja tällaiseen tehnyt tosi paljon tutkimusta. Ja sitten hän oli meille silleen, että miksi te olette Suomessa? Että silleen, että onko tämä mikään ongelma Suomessa? Kun teillä on kaikki saunakulttuuri ja kaikki tällainen. Että tähän niin kuin silleen, että te niin kuin kuitenkin exposaatte, niin kuin silleen, että suomalaiset kuitenkin näkee jossain kohtaa niiden elämää, genitaliaa. Mutta sitten taas jossain, hän sanoi, että esimerkiksi Norjassa oltiin että hänen mielestään, hänen tämmöinen niin kuin oma empiirinen tutkimuksensa julkisissa tiloissa ja julkisissa saunoissa oli se, että esimerkiksi Norjassa oli enemmän alettu silleen käyttää just niin kuin uimahousuja ja sitten se kulttuuri oli muuttunut kokonaan sen ympäriltä, että hänen mielestään se oli jotenkin mennyt enemmän siihen semmoiseen siveellisempään. Niin siis se oli tosi mielenkiintoinen juttu ja semmoinen, mitä mä en ollut ehkä ajatellut etukäteen, että onko se niin kuin Suomessa sitten vaan niin kuin vielä helpompi käsitellä jotain tämmöistä niin kuin omaa genitaalikuvaa just saunakulttuurin takia, mutta joo, tämä professori toi se esille tosi hienosti ja sitten sanoi just, että nykyään kun menee julkiseen saunaan Norjassa, niin pitää olla uima-asu päällä. Joka on tosi kummallista, että kuulemma 40 vuotta se olisi ollut niin kuin tosi outo juttu Norjassakin, mutta se on sitten muuttunut siellä tosi paljon semmoiseen niin kuin, no en mä tiedä, onko se sitten amerikkalaiseen suuntaan, mutta mä lainaan tässä suoraan professori, että se sanoi, että amerikkalaiseen suuntaan on muuttunut. Niin, eli niin kuin, että tavallaan aihe on myös se, että ei varmaan ole sattumaa, että te toimitte juuri täällä tai että tällaista syntyy juuri Suomessa. Että onko niin, että tämä on se ainoa paikka, mistä tämä voi lähteä liikkeelle, tämän tyyppinen
kuvastoja, puheja. Niin, no toivottavasti nyt Tekeminen. muuallakin voitaisiin niinku keskustella tästä aiheesta, Niin, mutta Ehkä seuraava maa on Niin. Norja. ehkä. onko teillä sellaisia ajatuksia laajentaa myyntiä muualle? No ylipäätänsä olisihan se tosi kiva saada jotain niinku kansainvälistyttyä, mutta tässä meidän nykyisessä suoramyynnissä tässä on ihan hirveästi hommaa itsessäänkin, että meillä tavallaan pitäisi olla jälleenmyyjiä, että me yhtään enempää saadaan. Joo, ja niin, no siis sehän on se, että just, että jos kansa siis haluaisi just ulkomaille, niin se pitäisi olla jälleenmyyjien kautta. Siinä on vähän silleen niin kuin tehtävää siihen liittyen. Mutta sehän oli tosi mielenkiintoinen, kun meillä oli, nyt kun meillä meni niin kuin sosiaalisen median kontakti, basically saavutti ihan hirveät määrät ihmisiä. Et sit, jos niin kuin se saavuttaa silleen miljoonia ihmisiä, tai meilläkin on silleen, ollaan nyt saavutettu 3 miljoonaa ihmistä viimeisen yli 3 kuukauden aikana, niin meillä siis muuttuu koko meidän demografia, niin kuin sosiaalisen median demografia. Aikaisemmin meillä oli, oliko se nyt 60-40 niin kuin naisia, mutta nyt meillä on 70-30 miehiä, Wow. joka on niin kuin tosi jännä. Jotenkin mun mielestä. Koska mä aluksi ajattelin sitä, että hei, meidän kuitenkin silleen tavoite olisi myös saavuttaa miehiä, koska me toivottaisiin, että niin kuin kuitenkin tässä tehdään silleen niin kuin peniksi ja kuitenkin ongelma liittyy tosi vahvasti just miesten omaan kehonkuvaan. Tai no ehkä niin kuin miesten, mutta siis ihmisten, kenellä on penikset kehonkuvaan. Niin sitten se, että jos meillä on kuitenkin niin kuin suuri osa ihmisistä, ketä me saavutetaan, on nuoria naisia, niin kuinka hyvin me saavutetaan sitä meidän kohderyhmää, kenen asiaa me tässä yritetään viedä myös eteenpäin. Niin tämä oli jotenkin ihan superkiva se, että niinku, nyt kun saavutettiin enemmän ihmisiä, niin yhtäkkiä se vaan niinku muuttui se koko periaatteessa demografia. Olisipa kiinnostavaa ymmärtää, että miten tai mitä kaikkea tuo tarkoittaa, miksi se on mennyt noin. Joo, tosi hauska, tosi kiinnostava. Mutta jään kyllä vähän myös niinku pohtimaan sitä, että on toi naistenkin tavoittaminen vaan ihan mielettömän tärkeää, koska, tai että ihmisten, joilla ei ole penis, on ihan hirveän tärkeä ymmärtää, että mitä kaikkea se voi tarkoittaa, että sellainen on. Tai että lempeä suhtautuminen ja jotenkin salliva tai ymmärtävä suhtautuminen vaikka monimuotoisuuteen tai penikseen ylipäänsä, niin että se on ehkä niin kuin kohtuullisen tärkeää myös niille, joilla ei ole penistä, koska aika monet niistä on tekemisissä sellaisten ihmisten kanssa, joilla on penis. Siis ehdottomasti, ja siis tämähän myös osittain siis juontuen takaisin siihen keskusteluun, mistä Giggeli kuitenkin niin kuin lähti, oli se meidän baarikeskustelu, mikä me siis käytiin meidän kavereiden kanssa. Niin siinähän me just käsiteltiin vahvasti sitä, että kuinka mullakin siis on ollut kautta ikäni niin kuin tosi paljon naispuolisia ystäviä. Ja tosi usein on just kuullut semmoista, että niin kuin ekat kommentit, mitä ihmiset tyyliin sanoo niiden seksikumppaneista, on se, että oliko sillä nyt hyvä penis vai huono penis. Siis silleen, että oliko se nyt niin kuin iso vai oliko se pieni, tai silleen, että se jaetellaan siihen, että onko se hyvä vai huono. Niin, se on ihan absurdi, että se on niin kuin se ainoa juttu, millä olisi väliä. Ja Niin, että se niin kuin keskustelu ekaksi tyyliin menee jopa siihen penikseen. Että sitten se ei niin kuin kato yhtään niistä vaikka muita elementtejä siinä ihmisessä edes. Että sehän myös oli semmoinen, mistä me tosi paljon siinä keskusteltiin, ja sen takia olisi just hyvä niin kuin, saavuttaa myös niin kuin näitä ihmisiä, jotka harrastaa seksiä peniksillisten henkilöiden kanssa ja kohtaa niitä, koska silleen, että jos ei sit osaa kohdata ja sit sanoo jotain tosi vaikka niin kuin ikävää liittyen siihen toisen ihmisen genitaliaan, niin sit se oikeasti saattaa niin kuin kantaa tosi pitkälle. Jep, todella, todella pitkälle. Ei vuosia, vaan vuosikymmeniä, kun mä mietin munkin asiakkaita, minkälaisia tarinoita siellä on. Ihan hirvittävän tärkeällä asialla ollaan. Mutta miten sitten, kun sä oot kuitenkin, sulla on varmaan aika niin semmoinen niin kuitenkin laaja näkemys siitä, että millaisia vaikka niin kuin ihmisillä voi olla, tai millaisia vaikka niin kuin on itse kohdannut, että ihmisillä olisi jotain komplekseja heidän oman genitaliansa kanssa, niin osaatko sä yhtään sanoa, että mihin ne yleensä liittyy, että onko se sitten niin kuin koko muoto vai mikä se sitten on? Jos mä ajattelen peniskomplekseja, niin ehkä niin kuin se, ehkä jopa tavallisin, mutta myöskin mun mielestä sellainen niin kuin tosi surullisin ja väkivaltaisin versio, niin kuin tavallisin, surullisin ja väkivaltaisin versio on se, että tavalla tai toisella ihminen on saanut riittävästi sellaista palautetta, että sillä ei ole väliä. Että ylipäänsä sillä ei ole väliä sillä peniksellä, että sillä ei ole arvoa. Sillä on ehkä arvo silloin, kun se on erektiossa ja pystyy suorittamaan jonkun tyydytystoimenpiteen, mutta siinäkin se saattaa olla huono. Ja sitten muuten se on jotenkin tavallaan, että se mitä ihmiset
tuo vaikka terapiaan tai seksiasiakkaatkin usein tuo niin kuin se genitaalihäpeän niin kuin jotenkin ja epävarmuuden ydin, niin se on se, että tämä on niin kuin arvoton ja turha. Että tämä on niin kuin, että ei kukaan ole tästä kiinnostunut ja että ei pelkästään, että se on vääränlainen, vaan että se on niin kuin, että se saattaa olla niin lannistavaa se huomion puute ja ikävä huomio niin kuin vuosien varrelta. Että siinä ei ole enää kysymys siitä, että onko se tarpeeksi iso tai onko se tarpeeksi minkälainen tai miltä se näyttää, vaan se, että se on niin kuin ihan turha. Ja se on jotain niin kuin ihan hirveätä kuunnella. Ja sitten kun ihmiset kertoo esimerkkejä, että mitä niiden puoliset naisystävät tai vaimot on saattanut niin kuin sanoa tai tehdä, dissata sitä, kun ei aina seiso tai dissata mitä milloinkin, niin siinä on jotain siis, sitä käytetään aivan niin kuin järjettömällä tavalla aseena. Niin kuin otsani on kyllä syvässä rypyssä. Mielestäni se on jotain ihan hirveätä se setti. Ja sitten se tarkoittaa myös sitä, tavallaan niin kuin kääntöpuolena on se että sitten, että tietyllä tavalla mun työ on tehty kauhean helpoksi. Että sen ihmisen oloa helpottaa se, että mä katson sitä penistä hyväksyvästi. Ei mun tarvitse tehdä yhtään mitään, mutta kun mä en toista sitä samaa viestiä, että toi on ihan turhanaikainen peli, niin se tavallaan jo riittää hiilaamaan aika paljon. Niin se on aika hurja itse tommoinen. Kuinka niin kuin pahasti sanoilla on sit merkitys myöskin. Niin, sanoilla ja teoilla ja just semmoisella, että kun se ei se välttämättä pelkkiä sanoja, vaan just sitä, että aika monet, taustallahan voi olla niin kuin tosi ymmärrettäviä juttuja myös, että ihminen, jolla ei ole penistä, ei välttämättä tajua, että miten siihen voisi koskea tai miten siihen voisi suhtautua tai mitä kaunista siitä voisi sanoa. Mutta onhan se myös niin kuin aikamoista välinpitämättömyyttä, että ei ota selvää. Jos ei tiedä, niin ei myöskään opettele. Että se voi olla niin kuin ihan sitä, että tosi monilla miehillä ja peniksellisillä on sellaisia kokemuksia, että se on niin kuin käyttökelpoinen silloin, kun se on erektiossa ja se on kiinnostava silloin, kun se on erektiossa ja silloin, kun se penetraatio onnistuu, mutta sen eteen ei olla valmiita tekemään mitään. Tämäkin on asioista, me ollaan keskusteltu aika paljon myös kotona. Varsinkin ehkä nuoret naiset niin myöskin pelkää tosi paljon olla tekemisissä penisten kanssa ja ei tiedä, että miten niihin suhtautuisi eikä osaa antaa hyvää palautetta tai ilmaista kiinnostusta muuta kuin silloin, kun se on valmis siihen panemiseen. Toi on jännä, kun on niin kuin penis muutenkin niin kuin ihan kaunis esine. Eikä siihen mun mielestä pitäisi liittyä semmoisia tabuja niin paljon, että jos menee johonkin antiikin Kreikkaan, niin kyllähän niin kuin peniksellisiä patsaita oli kaikkialla. Ja et ylipäätänsä niin kuin kulttuurissa penis ehkä nähtiin paljon kauniimpana esineenä. Ja semmoisena, joka nyt vaan oli. Eikä ne ollut erektiossa. No ei. Patsailla. Niinpä. Ei. Niinpä. Ja sitten jossain vaiheessa ne alettiin peittää. Mutta mitä mieltä sä sitten oot, että tuolle niinku pitäisi tehdä? Että pitäisikö toi niinku periaatteessa integroida jonnekin? Vaikka meidän koulutusjärjestelmää, että miten niinku periaatteessa pitäisi kohdata peniksellisiä ihmisiä? Niin, kyllähän se niinku palaa varmaan silleen tosi, mä ajattelen, että aika perusasioihin ja yksinkertaisiin asioihin, niin kuin tunnetaitokasvatukseen ja kommunikaatio niin kuin ylipäänsä jotenkin siihen, että miten kohdataan toinen ihminen kunnioittavasti. Tai että jos tuon tyyppisen käytöksen takana on niin kuin varmaan tosi paljon, en usko, että on pääsääntöisesti, mä ajattelen, että ihmiset ei varmaan ole pahantahtoisia, vaan ne on tosi epävarmoja ja tosi niin kuin hapuilevia siinä, että miten tässä nyt olisi. Ja se, että jos me ajatellaan naista ja miestä niin kuin siis heterokontekstissa, niin sillä naisella saattaa olla omia epävarmuuksia oman kehon kanssa ja se saattaa olla ihan todella epävarma siitä, että miten se voi tuottaa iloa sille toiselle ja sitten siitä syntyy niin kuin semmoinen kielteinen kehä siinä, että asiat ei suju. Mutta jotenkin mä ajattelen, että kyllähän se palaa niin jotenkin suhdeasioihin ja tunnetaitoihin ja kommunikaatiotaitoihin, eli myös niin kuin silleen varhaiseen seksuaalikasvatukseen, että miten jotenkin suhtaudutaan kunnioittavasti omaa itseen ja toiseen ja omaan kehoon ja toisen kehoon ja jotenkin luontevalla tavalla. Mutta että se on varmaan niin kuin helpompi korjata etukäteen sieltä alkupäästä, kuin saada ne aikuiset ihmiset käyttäytymään nätisti. Että jotenkin välillä on vähän silleen lannistunut olo joidenkin asiakkaiden tarinoiden edessä silleen, että mä vois sanoa niille muuta kuin, että ei sun tarvitse sietää tuollaista, että lähde
pois. On. Ja se on varmaan just sitä, kun ei niinku, että jos nyt sille harrastaa vaikka vastakkaisen sukupuolta olevan henkilön kanssa seksiä ja sitten kohtaa hänen genitaliaansa, tai siis vastakkaista genitaliaa, niin, tai niinku, jos kohtaa peniksillisenä vulvallisen henkilön, niin sitten siinä kohtaa on se, että eihän sitä niinku ole sitä kokemusta itse ollut siitä genitaliasta. Niin sitten just se, että on niinku vaan niin kokematon, ettei edes osaa kohdata sitä. Niin, ja sitten siellä on niin paljon niitä semmoisia kaiken maailman niinku misconceptions. Esimerkiksi sille vulvastakin on tosi paljon misconceptions. Kyllä. Ja seksistä, mitä sen pitäisi olla. Niin sitten ne just varmaan vaikuttaa niihin kohtaamisiin ihan sikana. Kyllä. Itsekin jotenkin ymmärtänyt, että vaikka niinku esim. Suuseksin antaminen naiselle, että siihen niinku liittyy paljon. Esimerkiksi semmoista, niinku, että ihmiset vaikka ajattelee, että se niinku jotenkin maistuisi pahalta tai jotain tällaista. Niin, kyllä. Niinpä. Onhan tuossa niinku olisi hyötyä myös just siitä, että meidän niinku sitten se yhteinen seksuaalikasvatus, missä koulukin on osallisena, niin siinä painotettaisiin sitä jotenkin niin kuin tutkailun ja nautinnon etsimisen ja harjoittelun ja jotenkin sellaisen merkitystä ohi sen niin kuin suoritteen tai sen varon vaaraa tyyppisen. On se kyllä siis peruskoulutukseen kuuluva seksuaalikasvatushan keskittyy tosi vahvasti just enemmän niihin niin kuin seksitautinäkökulmaan ja sitten siihen, että jos nyt harrastat seksiä, niin ota nämä asiat huomioon. Niin, jos meidän seksuaalikasvatuskoulussa painottaa sitä, että seksi on vaarallista, näin voit minimoida vaarat, niin eipä ihme, että myöskin ne genitaalit on vähän vaarallisen tuntuisia. Niin. On ja siis tosi vähän ylipäätänsä genitaalista puhutaan koulussa. Että meillä oli just se ehkä 1 tunti, kun puhuttiin tosta ja sitten sai ehkä jonkun kortsun, jota sai laittaa kurkun ympärille. Mutta sitä enempää ei puhuta missään. Ja sitten sulla on oppikirjassa 1 niinku kuva niistä, että miltä ne genitaalit näyttää. Ja niitä on vähän semmoisia oppikirjamäisiä. Ei siitä niinku diversiteetistäkään puhuta yhtään mitään. Se on tosi anatominen se yleiskuva, mikä niinku näytetään. Onko teidän asiakkaissa tai asiakaspalautteissa niin käynyt ilmi, onko siellä opettajia tai pedagogeja tai kouluihmisiä? Yllättävän paljon itse asiassa. Tosi paljon on tullut semmoisia, jotka on tullut puhumaan, että on terveystiedon ope ja haluaisi puhua tästä tunneilla. Ihanaa. Ja on ollut muita niin kuin seksuaalikasvattajia myös. Ja mähän annoin entisen yläasteen bilsaopelle myöskin tämmöisen käyttöön, että se saa omalla ihmisbilsan tunneilla myöskin annoin siis muistipelin. Niin sitten saa sillä muistipelin avulla sitten näyttää sitä diversiä peniskuvaa ja sitten samalla jotenkin niinku ehkä puhua siitä jollain tavalla niinku niille oppilaille, miten ei niinku ehkä muuten puhuta. Super. Joo, mä näin kanssa jossain Instassa tai jossain sen muistipelin kuva. Mistä se on kotoisin? Kertokaa vielä se, mikä se on. No se on ihan meidän oma. Ai siis te olette ehtinyt tehdä sen. Mä luulin, että se on pakosti täytyy olla joku yhteistyö, jonka kanssa kun yhtäkkiä semmoinen pullahti. Ihan loistavaa. Joo, mä olin vaihdos Brysselissä ja sitten siellä oli tuli semmoinen yhtäkkiä vaan semmoinen, että nyt tehdään tämä. Siis itse asiassa tämä Sofia tai Lady Glitter oli joskus puhunut siitä, että olisi hienoa saada tämmöinen niin kuin muistipeli, jos olisi niin kuin erilaista genitaliaa. Ja sitten me vähän niin kuin otettiin siitä, tai se jäi tuonne niin kuin sille jonnekin tuonne tärykalvolle. Ja sitten ajattelin, että nyt sen ehtisi tehdä. Niin sitten me tehtiin yhteistyössä yhden meidän kaverin kanssa, joka on graafinen suunnittelija, se peli. Että sehän oli niin kuin aivan ihana. Mä lähetin semmoisen kunnon dia-esityksen niin kuin ihan suostumuksellisesti peniskuvia. On ja mun mielestä siinä on niin kiva, että siinä on niin erilaisia, että siinä on esimerkiksi 2 tämmöistä transpenistä, että siinä on 1 falloplastia ja sitten 1 metodioplastia, joka mun mielestä on tosi kiva. Sitten siinä on tämmöinen 1 tuplapenis, joka on niinku tosi harvinainen tämmöinen, mitä voi tapahtua. Ja siis ylipäätänsä tosi paljon niinku erilaisia siinä on. Et me ollaan jotenkin itsekin pelattu sitä joidenkin meidän kavereiden kanssa. Niin jotkut on, että onko tämmöinen mukaan olemassa? No on tämmöinen olemassa. Ne on kaikki niinku oikeista kuvista kuitenkin mallinnettu nämä piirrokset näissä. Ihan loistavan näköinen. Joo. Ja loistava lahjavinkki kanssa. Ilman muuta. Vink, vink. Voi että, onpas ollut hauskaa teidän kanssa keskustella. Onpas hyvä, että tulin juttelemaan messuilla. Siis ehdottomasti. Ja siis teillä vaikuttaa aina olevan niin hyvä buugi. Me ollaan vielä tänään jotenkin tosi väsynyt buugi. Voidaan tunnustaa, että
Mitään ei tunnusteta, että mistä se johtuisi, mutta voidaan jättää jotain mielikuvia ilmaan. Mutta kiitos. Niin teilläkin. Ihanaa. Niin teilläkin. Ja ootte kuule tervetulleet showroomille ihan milloin vaan. Et sinne saa tulla ihan niin kuin... Harva se päivä on ollut mielessä, että koska ehditään. Ja piti tulla nytkin, kun Valoa tunneli oli siellä käymässä, mutta ei kerätty. Mutta jonain päivänä tullaan. Jonain päivänä tullaan. Keitetään kahvit. Ihanaa. Me tullaan. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.